laitetaan päälle. Laitetaan päälle ja sinun alkuun tähän, ettei tästä tule semmoinen villi nauha ja ääni pimeydestä, että nyt on toinen päivä lokakuuta 1984 ja äänessä on nyt Ulla Lipponen ja tässä lattialla sitten liinan toisella puolella istuu. Sanotaanko sun nimi Ior? Ior. Ior. Ior tai Ior. Ior. Mitä sä itse sanot? Mä sanon Ior. Mä sanon sen niin kuin suomeksi Ior. Joo, Ior Svedlin. Joo. Ja hän on syntynyt 17. monetta kuuta. Ensimmäistä 1942 Helsingissä. Joo. Ja olen ymmärtänyt, että sinä olet tullut tänne kuuntelemaan minun äidin ja minun tädin Raakelin tarinoita. Ja ennen kuin mä kerron niitä, mä halusin kertoa, että olen tutkinut Viaporia. Ja Viapori ja nämä tarinat ovat kaksi eri tarinaa. Ne vuodet, mikä minun äiti ja minä tutkimme Viaporia, me yritimme saada selvää, mitä Ruotsin vallan aikana on tapahtunut niissä seitsemässä saaressa, mitä oli hänelle hyvin läheiset saaret. Ne seitsemän saaret oli tulevasta varmaan tarinassa, millä tavalla ne oli hänelle niin tärkeät. Ja sen tähden minut pankin teatterikouluun, että minut joskus tulevaisuudessa, minä joskus tulevaisuudessa voisin kertoa 1700-luvun tapahtumissa niissä saarissa. Ja 1968 aloitin oppaana siellä ja olen nyt ollut siellä 17 vuotta. Mutta ne tarinat, mikä liittyy 1700-luvun ja Viaporin, on siis aivan eri tarinat kuin ne tarinat, mikä on hänen. Hänen tarinat on yksi ainoa vuosiluku, ja se on vuosiluku 1050. Siitä vuosiluvusta hän on aina pitänyt kiinni. Ja hän kertoo nämä vanhat pakanan tarinat seuraavaksi. Pakanaperheiden on luvuista kiinni. Itse minä muistan ensimmäisen kerran 1946, silloin oli Vaaneritten vuosi. Ja tämä luku on saatu niin, että se oli 4 ja 6 on 10. Ja Vaaneritten luku on 10. Ja se tulee siis laskusta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja siinä se vaihtuu 11, 12 ja 13. Kun aasreitten luku on 12, ja he laskevat 1, en, et, also et, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Se vaihtuu siis 13. Ja näin nämä laskivat aina näin, että 1946, 4 ja 6 on 10, ja sen tähden vietettiin silloin Vaanereitten vuosi. Mä olen silloin hyvin pieni, mutta silloin minä ensimmäisen kerran huomasin pikkasen, mitä tämä on. 48 oli ensimmäistä kertaa Aasereitten vuosi, ja siinä vuonna minulle kerrottiin, mikä tämä on. 48 vuoteen 1968 he kertoivat aina näitä tarinoita, mutta 68 jälkeen niin me ruvettiin tutkimaan Viaporia ja sen jälkeen koko kiinnostus siirtyi niihin seitsemän saaren Helsingin ulkopuolella. Sitten 50-luvulla on, muistan parhaiten 57. Se oli siis Aasreitten vuosi, mutta 55 oli myöskin tärkeä. Se oli siis Vaanereitten vuosi. Ja sitten 64 oli meille erikoisvuosi. Ja nytten äiti kuoli 1984. Ja se on silloin, kun Aasreitten ja Vaanereitten vuosi ovat yhtyneet. Eli 1900 on 10 ja 84 on 12. 1984. Silloin hän kuoli 84-vuotiaana. Tässä koko vanhassa, en halusi sanoa sitä usko. Mun mielestä se uskonto vaikuttaa niin ihmeelliseltä sanalta. Nämä ovat saagoja, mutta ne ovat myöskin tarinoita.
mutta ei satuja. Ne eivät ole satuja, ne on saagoja. Ja saagat on ihan jotain muuta kuin satu. Niin me voidaan, näissä sadut menee taaksepäin ihan ennen jääkautta. Mutta jos nyt ensin otetaan symbolit. Meillä on Uuden, Ra, Tuur, Frey ja Freja. Näiden symbolit on Freja, on siis nainen, se on feminiininen ja hänen symboli on ametisti ja lyra. Sitten on Frey. Kaikki miehet ovat Frey, eli se on maskuliininen ja Freyillä on symboli sirppi, mikä on sama kuin kyrpä, eli hedelmällisyyden symboli. Sitten on Tuur, mikä meillä täällä Uudenmaassa on sydän. Se on sydän kun sykkii ja sydän kun lyö ja se on Tuur. Ja se on Tuurin vasara kun lyö, kun sydän sykkii. Sitten on Uuden ja Ra ja tämä pukki. Uuden on Uudenmaa, jossa asuvat nämä. Uudenmaa on meidän tarinossa ollut tämä uusi maa ennen vuonna 1050, kun kirkko saapui ja tarinoiden mukaan tappoivat Uudenmaan ihmiset ja ne lähtivät karkuun sisämaahan. Ja silloin kirkko on muuttanut tämän Uudenmaa Nylandiaksi ja siitä tulee Nylandia eli Uusimaa. Uudenmaan raja menee tämän päivän Hankoosta Loviisaan. Jos pistät harppi Helliin ja toinen Strömsöön ja käännät sen, niin tulet Strömsland Loviisan ulkopuolella. Eli Hangon lähellä oleva Strömsö ja Strömsland. Ja voidaan myöskin sanoa Hankoa ja Loviisa entinen Degerby. Tämä on tarinoiden mukaan Uudenmaa. Ja Uudenmaan sisällä asuivat Aasserna. Ja Uudenmaan ulkopuolella asuvat Vaanerna. Jääkauden jälkeen ne ovat erottaneet erilaisia läänejä. Meillä on Uudenmaa, sitten meillä on Tuur, Tuurunmaa, Turunmaa. Sitten meillä on Frey, siemen, poika, pojanmaa, pohjanmaa. Ja sitten meillä on Hemlandet, Hemmenmaa, Hämenmaa. Sitten meillä on Tuurneo, Torneo, kun tulee alas. Sanotaan myöskin Öriket ja Öriketsbotten, Österbotten, mistä tulee Tuurneo alas, Tuurin joki. Sitten meillä on Viitto ja Svartto ja Sundeo. Sundeo on Pyhäjoki. Meillä on 7 Otavassa, Atraivessa, 7 kukkaa tyynyn alla ja niin edespäin. Nämä on siis aassereiden pyhäjoki on tämä Sundeo, kun vaanereiden pyhäjoki on Aura-joki, Aura-o. Sitten meillä on Vaandao, mistä vaanerit tulivat alas Aasserille ja aasserit menivät ylös vaanereille. Vaanerit on siis tämän päivän suomalaiset tämän tarun mukaan. Niillä on kieli, mikä on soomi-kieli, siemene minua kieli, kylvää minua kieli. Tämä on se tarinan mukaan vanha kieli, mikä on vaanereiden kieli ja se tulee sanosta sinä vaan, minä vaan, me vaan, ajattelin vaan, mietin vaan, niin se oli vaan, siitä vaan, vanaja vesi, vanaja järvi ja niin edespäin. Ne on nämä vaanit. Vaanerna ja Aasserna on siis asuu siis Uudenmaassa ja vaanerit asuvat Uudenmaan ulkopuolella. Meillä on myöskin taru, mikä kertoo Öriket, Engriket ja Ooriket, mikä on 3 viimeistä ääntä. Ensin kerrotaan, että oli Öriket, missä kaikki oli siis kalastuskulttuuria. Sitten tulee kaikki vihreäksi,
ja siitä tulee engriket. Ja sitten kun mantere nousee, niin oarna flyttar ner. Och det blev åriket. Med åland och åbo. Niin tämän tarinan mukaan on puhuttu suomen kieltä Ahvenanmaalla ja Åbossa. Kun Åriket on vaanereitten riike, kun engriket, sitä voin kertoa myöhemmin, mutta yriket on aasareitten riiket ja Åriket on vaanereitten riiket. Nyt sä voit sulkea sen, kun nyt mä haluan olla teetä välillä. Älä aina ota pois se vaan, kun mä juon tästä teetä, niin pannaan se sitten eteenpäin. Me ei voida puhua, mä voidaan... Nää tulee vähän ajanaisesti nämä, mutta minun täytyy muistaa ne oikein niin kuin ne on. Siis meillä oli, ennen meillä oli kolme luokkaa. Meillä oli treelar, ja nämä treelit tekivät töitä. Sitten meillä oli Karl-luokka, mitkä ajattelivat, ja jaarlit, kello oli sen ajan byrokratia. Siitä tulee Karl Jarl A. Karjala, tämän vanhan tarinan mukaan. Sitten sauva tarkoittaa kyrpää. Ja saav u, saav tulee myöskin puusta, ja saav u, saav o, savo, siitä tulee savolaiset. Hyvin ihmeellisellä tavalla ajateltu, mutta näin ne ovat kertoneet minulle. Näin muodostuu, mutta tämä on siis jääkauden jälkeen olevia tarinoita. Näitä Turunmaa, nämä ei ole ennen jääkautta. Silloin on vain Uudenmaa ja sen ulkopuolella asuvat Vaanernaa. Sitten Uudenmaassa asuu saaressa nimeltä Viinö, asuu tämä pukki. Ja pukki hallitsee Aserna ja Raa hallitsee Vaanerna. Raa asuu Ivan Dalen, Vaanernas Dal, Vaanien laakso, mikä on Snappertunnassa. Ja siellä on muun muassa Raan linna, Raasborg. Pukin perhe muodostuu niin, että pukki on pukki. Hänen ensimmäinen poika, ykköspoika, kulkee aina pukin mukaan. Ja hänellä on sitten nuorempia veljeksiä. Ja kun pukki kysyy niiltä nuorimmista veljeksistä, hän kysyy ensin ykköspojalta ja ykköspoika kysyy nuorimmalta veljeksiltä. Ja nuoremmat veljekset vastaa ykköspojalle ja ykköspoika vastaa pukille. Näin kaikki asiat menee siis ykköspojan läpi. Myöskin kun pukki on ulkona puhumassa muidenkin ihmisten kanssa, niin hänellä on aina hänen vanhin poika mukana. Kun pukki kuolee, niin nuorin pojasta muodostuu pukki niin, että hän voi kysyä hänen vanhemmilta veljeksiltä ja jopa hänen vanhimmasta veljeksistä ykköspojasta, mistä muodostuu Raa. Ja Raan symboli on ruusu. Ja Raan symboli on myöskin hevosen kenkä, mikä on ylöspäin, eli vaanereitten Uudenin merkki, on hevoskenkä, mikä on ylöspäin, niin kuin U-kirjain. Kun aasereilla on Uudenin rengas, niin kuin U-kirjain aasereitten kielellä. Pukki on vaan hyvä, mutta Raa, ruussar och riissar. Raa tuomitsee ja antaa ruusuja. Ja Raa pitää huoli ruusujen perheestä. Tässä on tällainen. Sitten on, meillä on Hel-kaupunki. Se on Midgården. Ja se on ollut tässä näin tarinoiden mukaan. Hel-stad, väiden heliga staden. Och vetenskapen om hell var helvetet. Utanför hell har vi de sju öarna, de heliga öarna, siis pyhäsaaret. Ja nämä seitsemän saaret oli nimeltä Iso Itä-Aurinkosaari, Pikku Itä-Aurinkosaari, Länsi-Aurinkosaari, Lonnan,
Haukkasaari, Uudenin saari, Freijin luoto ja Siemen salmi, mikä johti Helliin ja sieltä Vaaneretten jokia ylös Vaaneretten maihin. Sieltä Vaanerit tulivat alas Helliin ja menivät ulos näihin pyhään saareihin. Mä voin ottaa nämä nimet ruotsiksi myöskin. Det var alltså Stora Östersolön, Lilla Östersolön, Västersolön, Lonnan, Falkön, Odensö, Frejskär och Frösundet som ledde in till Hell och upp med Vanernas å, Vanda å, till Vanerna. Ja Vanerna kom alltså ner till Hell via Vanda å och ut till Paradisöarna. På Odensö, Odenin saaressa, oli Odenin linna, missä oli pukki, varsinkin juhannusaikona, kun oli tämä siittämisaika. Nytten siittämisaika. Juhannus 24. päivä kesäkuuta on kaikin valoisin päivä, ja silloin oli tämä siittämispäivä. Silloin siitettiin kaikki suomalaiset siihen aikaan. Sen tähden, että lapsi oli synnyttävä maaliskuun loppupuolella. Ja silloin tässä askissa, eli talossa, savupirtissä, oli pieniä reikiä seinillä. Ja silloin avattiin yksi reikä maaliskuun loppupuolella, ja siitä tulee et ljus in och jorden ring omkring. Eli valo sisälle teki renkaan. Ja tämä pieni rengas lyö lapsen päähän kehdossa ja se on Odenin rengas. Sitten tämä kehto siirrettiin hiukan eteenpäin ja tämä lyö tähän tuuriin, eli sydämen kohdalle. Ja sitten hän veti sen pikkasen eteenpäin ja se tulee Frey tai Freijan symbolin kylpeä ja vittu. Ja näin äiti meni edestakaisin tämän kehdon kanssa näin, että tämä lapsi sai silloin niin paljon aurinkoa, että kun kevät tuli, ja aurinko, niin hän meni ulos ja kesän aikana tämä lapsi tuli niin voimakkaaksi ja vahvaksi, että lapsi kesti seuraavan pitkän, pimeän, kylmän talven. Sen tähden sanotaan, että jos et juhannuksena saa, niin et saa koko vuoden aikanaan. Tämä siittämis on niin, että pukki siittää kaikki hänen serkuksen tytöt ja niistä muodostui ruusujen perheet. Minkä hallitsija on Raa. Ruusujen perheen miehet siittivät Jarl-perheiden naiset. Ja Jarl-perheiden naiset siittivät Karl-perheiden naiset. Ja Karl-perheiden miehet siittivät Trelarna. Ja Trelarna vetivät käteen, niin kuin minun äitini kyllä sanoi. Näin siis on yritetty jalostaa ihmisen. Helluntaina, niin silloin mennään Raan edustajan luo ja kysytään, jos miehestä saa tulla isä tähän. Rakkaus syntyy meillä vaan keväisin. Joka kevät syntyy rakkaus ja kun rakkaus syntyy yhden miehen ja naisen välillä, niin silloin mennään Raan edustajan luo kysymään, jos mies on hintelö. Mies ei saa tulla isäksi, silloin sanotaan tytölle vaan, että odota seuraavaa kevättä, niin varmaan on onnistunut tämä rakkaus. Ja niin hänestä voi tulla äiti ja synnyttää uuden lapsen tähän maailmaan. Raa asuu på Rasborg, i Snappertuna i Vandalen. Ja tämä Rasborg on ollut siellä, en tiedä miten kauan sen vuosiluku, koska se on rakennettu, ei ole, mutta ennen kuin se nykyiset rauniot on siellä, on ollut aikaisemmin Raan paikka, tämä Vandalen. Ja niin Vanerit tulivat alas kysymään myöskin häneltä, Raasta itse, ja Raa-linnassa on torni, mikä on Raa-Bellin torni. Bell tarkoittaa kello. Meillä on esimerkiksi Bellman-nimi, mikä on muusikko. Ja Raabellin tornin ylhäällä on kaksi sisäänkäyntiä.
Sieltä tulivat vaanerit sisälle ja Raa kontrolloi näitä miehiä, että ne ovat hyviä. Okei, niillä on, ne ovat kunnon miehiä ja ne ovat hyviä siittäjiä. Ja sitten ne menevät toisesta ovesta alas. Sen tähden sanotaan raati. Vielä tänäkin päivänä, kun on missikilpailuja. Raasta tulee sana rakastaa, raahaa, raahata, auraa, joki. Sitten on raumaa, rauma, mikä on myöhemmin perustanut Sriariikketin kuninkaita, mutta kaupunki on ollut aikaisemmin. Ja näitä raa-asioita on hyvin paljon meillä. Mä voin tulla siihen raan myöhemmin, mutta se on siis vaanereiden hallitsa on raa ja pukki hallitsee aasarna, mutta pukki on myöskin niin kuin vaanereiden suojailija. Pukki symbolisoi aurinkoa, kun raa symbolisoi kuu. Ja meidän päivät oli ennen 1050 Diisas dag, Udens dag, Tours dag, Freys dag, Badstu dag, Suulens dag och Månens dag. Eli Diisan päivä, Udenin päivä, Tuurin päivä, Freyin päivä, saunapäivä, auringon päivä ja kuun päivä. Kerrotaan näissä tarinoissa. Ja kuu edustaa siis raa ja aurinko edustaa pukki. Nyt voit sulkea sen taas. Niin, tässä on, jos olen puhunut aasereista ja vaanereista, niin myöskin Alfer. Alfer on alla fer, fehyset navetta. Eli feen, den goda feen, alla historier om den goda feen, onko se hyvä haltia tar suomeksi? Varmaan. Nämä on siis elukoista saatuja tarinoita. Sitten on paljon tarinoita, mitkä liittyvät meidän puihin. Melkein kaikki meidän jalopuut, mikä meillä on tänään nimet, on ollut meillä täällä ennen tätä jääkautta, mutta sitten ne ovat poistuneet jääkauden aikana ja myöhemmin sitten siirretty ylöspäin takaisin niistä alueista, mikä ei tappaneet niitä jääkauden aikana. Meillä aasereilla on ensimmäinen puu on eek. Ek, ek, ett. Och från ett kommer din ett, din stam, din rot. Ett, din stam, din rot. Ja ekträdet on tammi, puu, mistä meillä on tammi, kuu, ja tamma, ja muuta hedelmällisyyden symbolia. Tammessa on terho, mistä tulee terska. Ja tämmöinen ek-ollon on myöskin aasereiden kiele ollonet. Ja kun tällaisessa hedelmällisyyden juhlissa, niin heillä oli kivi, minkä päällä on siis tammen terho. Se on aasereiden. Vaanereilla on tämä seks, kuusi ja käpy. Ja käpy selän alla, joskus voidaan sanoa. Käpy on siis vaanereiden hedelmällisyyden symboli, kuusen käpy, kun aasereilla on tämä ek-ollone. Myöskin tämä juhannussalko on aikoina ollut siis pitkä kuusi, minkä latva on jätetty, latva, ja siihen on tullut myöhemmin tämä rasti, tällaiset puomit, niin kuin raakapuut, ja siinä on Udenin renkaat sekä joku laiva. Ja on tanssittu piiritanssia sen ympärillä. Piiritanssi ja pii. Pii tarkoittaa ympyrää ja Udenin symboli on ympyrä. Ja Udenin symboli on myöskin käärme, mikä on Midgårdsurmen, eli keskipisteen käärme on Udenin symboli. Se on myöskin laksurmen. Laks on siis lohi, ja kun oltiin rikkaita, niin oli paljon lohta. Siitä tulee laksurmen. Laksurmsbåtar meillä on ollut täällä. On jonkinlaisia samanlaisia käsriäriketin draakeon.
mitkä olivat nämä viikinkilaivat, mutta viikinkihän on ihan eri kuin meidän. Se on iking ja viiking ja se on Sveaviketin asioita, eikä liity ollenkaan meille tänne. Uudenin symboli on siis rengas, mikä muodostuu tästä käärmeestä, kun ottaa hännästä kiinni. Ja siitä muodostuu ympyrä. Ja se on Midgårdsurmen tai Laxurmen tai sitten vaanareiden kielen keskipisteen käärme. Uudenia edustaa pukki ja Tuurin vasarassa on siis meillä sydänmuotoinen kuvio, missä keskellä on pukin kuva. Pukki. Kun sen alla on kaksi tällaista sirppimaista ja se on Freijin sirppi. Meillähän oli aikaisemmin ennen 1050 meillä oli sanat usko, toivo ja rakkaus. Usko oli pää, missä muodostuu rengas, pelastusrengas. Toivo oli sydän ja rakkaus on ankkuri, missä muodostuu kaksi fallussymbolia. Eli usko, toivo ja rakkaus, kun kirkko myöhemmin tulee ristinsä kanssa, he vaihtavat tämän renkaan ristiksi ja säilyttää sitten sydän ja ankkurirakkaus. Ja merimiehet tatuoivat sitten risti, sydän ja ankkuri, kun meillä oli aikaisemmin ristin tilalle siis tämä Uudenin renkaus. Nyt voit sammuttaa, kun mä menin aiheesta pois. Mun piti kertoa jotain ihan muuta, mutta tuli mieleen nämä asiat, mitä on kerrottu minulle näin. Voit sammuttaa sen oikeastaan, niin mä mietin, missä mä itse olin. Muistan siis, oli näistä kasveista ja kerron jo tammesta sekä kuusesta, mutta meidän pyhäpuu on saarni. Ja se on tämä ask. Ja se on koko meidän alkutarina alkaa siis ask ja embla. Ask tarkoittaa kyrpää ja embla tarkoittaa spermaa. Ja tästä syntyy Frey ja Freja, ensimmäiset ihmiset, mitkä ovat kaksosia meidän tarinoissa. Tämä saarnipuu, asktreedet, on vielä edelleenkin ollut meidän pyhä puu. Aina minun äidin isoisän haudassa on tämä asktreedet ja myöskin tämä lehtikuusi, mikä on lärktreedet. Ja lärktreedetin ympärillä on paljon tarinoita, mutta myöskin ask on tietysti pääpuu. Emme myöskin asuttiin ask, ensimmäinen asunto, missä on reikä katossa, härd, tämä tuli, ja sieltä tulee tämä hus, Hustru, Husbunde, Hem ja Hundhest, Hyönä, ne on kaikki täällä H-äänellä alkavia asioita. Ne liittyy usein näihin ääneihin, eikä ollenkaan kirjaimiin, vaan ääneihin nämä vanhat tarinat. Meidän alku on siis, meillä ollaan myöskin, meillä on tarina, missä me ollaan kaikki tultu Frunen Gruuda, eli sammakosta. Ja myöskin Ål on vanhoja tarinoita, tämä Ankerias, mikä muun muassa menee Pohjois-Napaan saakka. Ja on paljon tämmöisiä tarinoita olemassa näistä kahdesta elukoista, eli Gruuda och Ål, sammakko ja Ankerias. Kerrotaan, että kaikki oli trooppilista ja meillä on palm. Meillä on vielä jäljellä paljon nimiä tänä päivänä, mikä on Palmqvist ja niin edespäin, mikä on 1050 sitten tuhottu niin, että kun kirkko tuli, niin kirkko sanoi, että ainoastaan Kalle Villenpoika nimeltä voidaan pitää ihmiset ja Ville Kallenpoika ja niin edespäin. Se on vasta 1750, kun Augustin Äärensväg Suomessa painostaa muun muassa kirkkoon, että nyt täytyy myöskin liittää nämä vanhat nimet, jos jollakin on, mukaan kirkon kirjoihin. Ja sitten tästä tuli Kalle Villenpoika Virtanen, tai Kalle Villenpoika Lahtinen. Lahtis et, tai Virtas et, din stam, din ruut. Näin ne ajattelivat nämä nimien tulo. Meillä oli Vikarar, per jord, Lahtimiehet, Lahtiset, ja Ström,
tarkoittaa spermaa. Siitä tulee strömvirta ja virtaset. Din ett, din stam, din rot. Tällä tavalla ne ovat ajatelleet näitä nimiä, näiden tarinoiden mukaan. Tarina kertoo, että tämän trooppilisen jälkeen meillä oli Elfenbeen, meillä oli mammutteja, mikä vielä on löytynyt ja kaikki tällaista täällä, mutta yksi, kaksi maailma kipsahtaa. Ja niin tämä pohjoisnapa on joutunut sinne, missä se nyt on. Ja puolet maapallosta tuli jäätä. Tämä jään sisälle, silloin kuolee kaikki pohjoismaapallossa olevat ihmiset, paitsi ne, mitkä jäivät Atlanttikseen. Alue, missä oli kuumia lähteitä ja aiheutti vihreän alueen jään sisällä. Jää on ollut kilometrittäin paksu siellä pohjoisnapalla, mutta maailmassa tai maapallossa menneet sitten kapeneet paljon ja siellä Pyreneerin kohdalla siellä se on sitten loppunut, eli Välimerellä ei ollut mitään tällaista jäätä jääkauden aikana. Ennen jääkautta meillä oli Raas, Riidare, Riddare, Ritari, mitkä olivat menneet ulos maailmaan siittämään. Ja siitä oli tullut Aasien, on Aasserna. Meillä on Raabi, on mies, kun seisoo rastissa ja sanoo Ramsor. Eli opetettiin ihmisiä silloin, se oli yksi laakso, missä keskellä on tämä rasti. Ja rastin keskellä on Raabi, mikä sanoo Ramsor. Sen takia meillä on Ramsholmen ja Ramsy ja kaikki nämä jäljellä vielä. Ja nämä Raabi, meillä on A-Raabi, A-Arabia. Sitten meillä on tämä rasti, mikä on Afrikan, niin on Rastafar, Rasta-isä. Ja sitten meillä on myöskin inkkakulttuuri, missä on myöskin samanlainen symboli kuin meidän Tuurin vasara. Eli sydänmuotoinen kuva, missä on joku muu, ja sitten on tämä Fleijin sirppi alalla. Näin sen tässä ihan, kun olin Roskildessa yhdellä kaverilla, sillä oli tällainen samanlainen kuin mulla. Mä kysyin, mistä tuo on? Hän sanoi, että tämä on inkkareiden symboli. Että jaha, mä sanoin, enkä sanonut mitään sen päälle. Mutta se oli semmoinen pieni yhteissattuma siellä. No jaa, mutta kun tämä jääkausi nyt sitten tulee, niin nämä vaanerit jäävät siis maailmaan Kiinasta ympäri, ja heidän kieli on muuttunut siellä. Jääkausi oli monta miljoonaa vuotta, kerrotaan meidän tarinassa. Ja silloin nämä kielet on muissa puolella muuttuneet, kun ne taas säilyvät Atlanttiksessa puhtaana aasreiden ja vaanereiden kielenä. Sitten kerrotaan Atlanttiksen tarinoissa, siellä oli siis Hem, Hus, Hustru, Husbunde, Härd, ja niin edespäin. Mutta sitten aurinko tulee. Ja nyt nämä Atlantiksen asukkaat, mitkä olivat tulleet vaaleaksi, siniset silmät ja valkoinen tukka, tässä jään sisällä näiden miljoonien vuosien aikana. Niin kerrotaan, että jää rupeaa sulamaan ja päättivät silloin, että pukki, tämä Raphael-niminen ja hänen naisensa Saaraa, minä saan kupin tai saan jotain, hän saa Raa. Tästä tulee nimi Saara. Raphael ja Saara ja hänen Raphaelin 7 ystävää. Ne pistivät itsensä yhteen veneeseen ja ottivat mukaan Husdyrena, Hund, Höna, Hest ja niin edespäin H-äänellä. Ja kun tämä sulaa, niin Suomenlahti on ensin sulanut auki. Ja niin he pystyvät menemään Suomenlahteen tämän tarinan mukaan. Ja he purjehtivat eteenpäin ja tulivat Bock-landet kalkkivuoreen. Korkea kalkkivuori ja sinne tämä Raphael, Saara ja nämä 7 ystävät muuttivat. Saara saa 7 tyttöä, mitkä sitten nämä 7 ystävää siitti. Ja niin alkoi 7 tai 8 uutta sukujuuria lähtemään ulos. Jääkauden jälkeen ne asuvat tässä Bocklandetissa, mutta myöhemmin osa on siirtynyt Ölantiin. Ja samanaikaisesti kun ne siirsivät Ölantiin, niin Pukki siirtyy takaisin tänne Uudenmaan hänen ryhmänsä kanssa, mutta Ölantista lähtee Dannin miehet ja teki Danmark,
Svennin miehet tekivät Sveariket jääkauden jälkeen. Ja he ovat jatkaneet Svennin miehet Sveariket ja Dannin miehet ovat jatkaneet tämän Danmark, the mark of the man. Sitten meillä on Frankriket ja sitten meillä on tarina Rotland. Ja se on tämän päivän England. Ja se on hyvin mielenkiintoinen tarina sen, että englannin kielellä pukki on goat. Ja he nimittävät sen kalkkivuoren Goatland, Gotland ja Visby. Pukki on siis siirtynyt takaisin. Ja Ra ja sama systeema jatkuu niin kuin ennen jääkautta Uudenmaassa ja Uudenmaan ulkopuolella on sitten tämä Vaanretten maa. Ja siinä tulee tämä tarina tästä Ö-riiket, Eng-riiket ja O-riiket tässä jääkauden jälkeen olevissa tarinoissa. Voit sulkea. Kun Dannin miehet ja Svennin miehet siirtyvät Sveariikkeen, he tekivät siis Sveariiket, niin he eivät ottaneet mukaan Raa ollenkaan. He ottivat Uudenin, Tuurin, Freijin ja Freija. Sen tähden, että he olivat aassereita, aassereiden runko, kun siirtyy tuonne Sveariikketiin. Ja Raa hallitsee Vaanerna, niin he eivät ottaneet Vaanereiden hallitsijan tarinoita mukana ollenkaan. Vaan Sveariketissä muodostuu ainoastaan Uuden, Tuur, Frej ja Freja. Meillä on monta muutakin uudistuksia. Meillä on aassereita, mitkä ovat muuallakin reformoinut tämän Uudenin uskon. Yksi niistä on Mooses. Mooses, hän lähti Egyptistä Israeliin ja ottaa vaan Tuur ja Raan mukaan. Ja tekee Tuuran, Toora-kirjan. Silloin hän jättää Uudenin pois. Uudenin symboli on tämä laksurmen, eli lohikäärme, mikä Raamattu ja kirkko myöhemmin tekee tarinan pyhä Yrjö ja lohikäärme, mikä nyt tapetaan. Ja tällä tavalla ne tappoivat Uudenin uskon ja siirsivät eteenpäin tämän Tuurin ja Raan tarinat tässä kirjassa nimeltä Toora. Kun Toora ilmestyy myöhemmin meille tänne, sanotaan ensin Ruotsiin, Bibliana, niin tämä Biblia saapuu myöskin sitten tänne meidän vanhaan Suomeen. Mutta suomalaiset vaanarit eivät hyväksynyt tätä Bibliaa, vaan heillä on Raamattu, Raamattu. U-ääni on se pyörää rengas aassereilla ja vaanarilla se on hevosen kenkä, mikä on ylöspäin. Ja T-ääni on kaksi palkkia näin, kun T-kirjaa. Tästä tulee Raamattu ja Raamatun edustajat rakensivat sitten kirkkoja meidän vanhojen rastien päälle. Meillä on rastimuotoisia kirkkoja tänään ja ristimuotoisia kirkkoja. Siitä voidaan arvioida, mikä on kirkon paikka ollut aikaisemmin, kun on ollut rasti ennen kirkon tuloa. Pukki on myöskin, siis hän on ukko. Meidän tarinat kertoo, että pukki hän asui Viinöössä i Finland. Siitä tulee Finland ja Finland. Ja Viinöössä pukki synnytti mö. På Viinö födde bocken en mö, som gjorde Viinö mö inen. Viinömöinen, Väinömöinen, mikä teki Ilmarin, takoi Sammon, ja näin ne tekivät tarinoita vaanereille, mikä nämä raabit rastissa kertoivat ihmisille niin, että niistä tulisi hyviä ihmisiä. Pukki edustaa siis aurinkoa, ja hänestä muodostui tämä ukko vaanereille. Hän on myöskin kuukko. Hän on myöskin joulupukki ja tontut. 24. päivä on nimittäin meille pukin päivä joulukuuta 24.12.
Ja se pukin päivä on laskettu aina sen tähden, että kun siitettiin naiset 24. päivä kesäkuuta, siis valaisin aikana vuodessa, niin nämä raskansa olevat naiset pystyvät viimeisen sitten tehdä suuren juhlan. Ja joulujuhlan jälkeen niin he olivat sitten odottivat näitä lapsia, niin ei voitu tehdä mitään suurempia juhlia tämän 24.12. jälkeen. Ja sen tähden se oli pukin päivä. Siitä tulee Ior Bock, ja Ior on myöskin ympyrä, ja Ior Bock joulupukki. Mutta kun sitten tämä Raamattu tuo tänne tämän Jumalan, niin he eivät oikein ymmärtäneet nämä vaanerit, mikä se on, mutta heille jäi kuitenkin ukko yli Jumala, ja se oli pukki. Näin kerrotaan meidän tarinoissa. Voit sulkea. Mikä äiti kertoi Mooseksesta ja hänen työnsä reformoida tämän uudenin uskon, niin meillähän on se, että rakkaus syntyy keväällä kahden ihmisen väliin, ja silloin mennään Raan edustajalle eli rabbille kysymään, ja silloin saa luvan tehdä lapsen juhannusyönä. Mutta Toora-kirja muuttaa tämän ja sanoo, että rakkaus on ikuinen. Ja hän saa ensimmäisen kerran niin, että näissä heimoissa nainen pystyy omistamaan yhden miehen heimosta menemällä naimisiin. Niin, että tämä sama mies siittää nytten joka vuosi tämän naisen. Mutta ennen suuri siittäjä pystyy siittämään satoja lapsia vuodessa. Tämän Toora-kirjan jälkeen, niin hän pystyy vaan siittämään 20 lasta koko elämän aikana. Tämä on se suurin muutos, mikä tapahtuu tämän kirjoitetun kirjan mukaan, Tooran muuttaminen tämän maailman menoon. Meillä on myöskin muita uskontoja maailmassa, mikä perustuu uudenin uskoon, ja se on Aasian usko. Aasiassa on Hanuman, se on apina, mikä on kaikki miehet ovat heillä siellä Hanuman. Hanuman seisoo polvilla heidän kuvituksissa Raaman ja Siitta hallitsijoiden polvissa. Intiassa on Ganesh, on tämä elefantti, mikä käsittää koko maailmaa. Niillä on Shiva, niillä on Krishna. Niillä on Vishnu, niillä on Garuda ja niin edespäin. Meidän tarinat kertoo, että se oli Han, Uudensman, Hanuman, mikä meni som Asernas Bud, och gjorde Buda, Buddha. Ja heillä on Metullan suonen Gruda, heillä on Garuda, meillä on Ra ja meillä on Maa. Niillä on Raama ja meillä on siittäjä, heillä on Raama Siitta. Meillä on tarina, että jos juot uudenin sarvesta elämän veden, niin sinusta tulee viisas. Du får visdomen. Heillä on Vishnu. Meillä on Gan, voimakas sana. Meillä on Gan Garm, mikä tarkoittaa Schäferhunden. Schäferi koira meidän tarinoissa. Koira on ihmisen paras ystävä ja Schäfer koirat olivat ne, mitkä vartioivat Raan ja Uudenin, eli pukin perheen. Meillä on Gan Glad, mikä tarkoittaa ilo, ja meillä on Gan Glöd, mikä tarkoittaa rakkaus. Intiassa heillä on Ganes, mikä on tämä heidän pyhä joki, ja Ganesh. Ganesh on myöskin tämä elefantti, mikä on heidän koko maailman käsittävä jonkunnäköinen jumala. Tämä Ganesh on sama kuin meidän pukki. Heillä on Shiva, mikä on sama kuin meidän Ra. Meillä on Moon Shivan, Burj Shivan, Bröd Shivan, ja heillä on Shiva, mikä myöskin edustaa kuuta. Meillä on siis Tuur, mikä on heille Krishna.
Ja heidän Frej on Hanuman ja heidän Freja on Lakshmi. Kaikki naiset Intiassa ovat laksmeja ja niillä on kaikilla nämä korut ja muut, mikä on Lakshmin symbolit, kun Hanumanneja ovat kaikki miehet. Tämä heidän tarina on säilynyt parhaiten Udinin tarinat Intiassa ja Aasiassa sellaisena, kun han Udensman Hanuman som en budbärare för de buda Aasianas bud, Buddha till Aasien ja levitti siellä tämän filosofian tai tarinan, että ihmisistä tulisi hyviä ihmisiä. Niin näistä uskonnoista hän tietysti voi mennä paljon pitemmälle ja syvemmälle, mutta minun mielestä se on parempi pysyä tässä omassa maassa, omassa Uudenmaassa, ja meistä sitten olevia vaanereita tämän ulkopuolella, ja taas kerran sen Uudenmaa, Tuudunmaa, Frey, Fry, Poika, Pojanmaa, Pohjanmaa, Hemlandet, Hemmenmaa, Hämenmaa ja Karl Jarl A. Karl Jarl A oli oikeastaan koko maailma ennen jääkautta. Tooran kirja jakaantuu sitten kahteen osaan, eli roomalaiset tekevät tämän roomalaiskatolisen kirkon ja sitten nämä kreikkalaiset tekevät kreikkalaiset ortodoksit. Ja nehän ovat levinneet niin alhaalta sieltä, että he ovat tulleet roomalaiset yhdeltä puolelta ja ortodoksit toiselta puolelta ja täällä meidän Karjalassa. Täällähän ne sitten yhtyivät ja rupesivat sotimaan. Ja silloin paljon näitä arjalaisia muuttivat Keski-Eurooppaan näihin vanhoihin ritarikuntiin, mikä oli muodostunut siellä raas, riidare, riddare, ritari, mikä veivät käärmeen symbolin ja ruusun symbolin ulos maailmalle. Nämä ovat kaikki ruusujen perheiden jälkeläisiä, kerrotaan näissä tarinoissa. Koko tämä systeema liittyy paljon numeroita. Meillä on siis 7 on tämä pyhä numero ja niin edespäin. Meillä on myöskin pi, mikä tarkoittaa tämä ympyrä. Ja ruu tarkoittaa rauha. Eli pi ruu tarkoittaa rauhan ympyrä Udenin rengas. Ja pukki oli myöskin pi ruu, piru. Mutta kun kirkko saapui 1050, he muuttivat meidän nimet tässä maassa. Meillä oli Raasbori, mihin sijoitettiin yksi e-kirjain lisää. Ja siitä tuli Raasebori, romahtava linna. Raasebori tarkoittaa romahtava linna. Se on ennen ollut Raasbori, Raan linna. Siellä hallitsi tämä Raa. Pukin vanhin veli. Pukki itse asui Viinöössä, mutta hän edusti Udenin saaressa. Puhui Udensbori. Mutta ennen kuin mennään Udensboriin, niin Raasbori sanotaan myöskin tarinoissa olevan ruusujen linna ja hopea linna. Sen takia, että hopea maassa säilytettiin Raasborissa, kun taas pukki satpoet Berg av Guld tarinoissa. Meillä oli kuparivuori, mikä kirkko muuttaa outot kummuksi ja niin edespäin. Vanhat aurinkosaaret saavat nyt uusia nimiä. Aurinkosaaret oli meidän paa, p-ääni, tarkoittaa pylväs tai kylpä myöskin. A on aasreiden ääni, a. ääni. Ja niin, meillä on pa, ra, dies, diesas dag, uudens dag, tuus dag, freis dag ja niin edespäin. Pa, ra, dies, et, din stam, din root. Tästä tulee sana paradiset. Ja ne oli paradisöarna, paratiisisaaret. Mikä vuonna 1050 saavat uudet nimet. Nämä aurinkosaaret muuttuvat Mustasaariksi.
Lonnan jää, vanha nimi, sen sijaan tämä Falkön, eli Haukkasaari, saa nimen Särkkä. Uudenin saari saa nimen Varjö, Susi saari, ja Freijin luoto saa nimen Varjskär, Susi luoto, Susi saari ja Susi luoto. Ja tämä on Susi luodon salmi, mikä nyt tulee sisälle Helsinkiin. Tai Helliin. Tämä tuottiin kokonaan tämä Hell vuonna 1050 tarinoiden mukaan. Meillä ei ollut susia aikaisemmin Suomessa, vaan meillä oli Ylvar. Ylvsby ja Ulvila ja niin edespäin. Mutta kirkko muuttaa tämän elukan nimen sudeksi. Varj. Susi. Meillä on muitakin sanoja, mikä menee toisinpäin. On Olavi, on Ivalo. U, lav, i, vaal, u. Kun kääntää varj, siitä tulee grav. V-A-R-G, G-R-A-V, grav. Ja kun kääntää susi, siitä tulee Iisus. Susi, Iisus. Iisuksen haudaksi he nimittivät meidän Uudenin saaren 1050 jälkeen. Kirkko. Samalla kuin Hell ja Helvetet, tieto Hellistä, puhdistettiin pois. Ja piiruusta tuli paha. Mieskin on iso hiilihanko kädessä. Ja häntään. Ja sarvet. Ja niin edespäin. Vuonna 1050 Pukin perhe. Pukilla on ainoa, kello on ollut perhe aikaisemmin. Hänellä oli niin kuin vaimo. Ja sai lapsia vaimon kanssa. Ja kun vaimo kuoli, niin hän otti uuden naisen ja sai joka vuosi lapsia hänen kanssaan. Hän on ainoa, kello on ollut tämä systeema, mikä Mooses vie koko maailmalle. Muut saivat aina joka kevät uuden rakkauden. 1050 Pukin perhe sekä Raa muuttavat Kainuuseen ja asuvat siellä monta sataa vuotta. Tulivat myöhemmin ristiretkien jälkeen takaisin ja silloin Raa nyt saa niin kuin tämän päivän normaali perheen muodostelma ja Raa muuttaa nytten Viinööseen asumaan. Mutta Viinö saa uuden nimen Strömsö. Ström oli sperma ja Ra oli nämä ruusujen perheen edustaja, eli spermaperheet. Sen tähden se sai nimen Strömsö. Ja Lovisan ulkopuolella saa nimen Strömsland vuonna 1050. Pukin perhe muuttaa Boksiin asumaan. Bock on siis alue Box, B-O-X, mikä on Snappertyynän mantereen puolella, Baaresundin mantereen puolella oleva alue, mikä omisti Pukki aikaisemmin, Box. Ja Boxkin perhe jää nyt asumaan Boxiin, kun Raa-perhe muuttavat Strömsöseen. Ja niin heilläkin oli sitten nimet, kun normaalit kirkon nimet, että Pukin nimi ja Raan nimi jätettiin kokonaan pois. Tämä Pukin perhe asui Boksissa 1841 asti. Silloin Pukin perheessä on ainoastaan kaksi poikaa, ne ovat kaksoset, ja yksi niistä saa ennustukselta olevan nimen Carl Gustav Bock. Eli Carl Hyväkyrpä Bock. Tällaisia nimeä antoivat lapsille siihen aikaan. 1841. Siellä asui ainoastaan kaksi poikaa. Yksi niistä on tämä Carl Gustav Bock. Hän on syntynyt 1816. Ja 25-vuotiaana nämä kaksi kaksoset menevät naimisiin niiden kahden tyttäretten kanssa, mikä asuu Strömsössä. Raa-perhe Strömsössä on spermalta kokonaan kuollut nyt pois. Ja siellä on ainoastaan kaksi tyttöä jäljellä 1841.
on suuret kaksoishäät Snappertunan kirkossa. Carl Gustav Bock ottaa nyt nimen Carl Gustav Bockström. Näin tuli Bockströmit, Strömsöstä. Hänellä oli ennustettu, että hän pitää saada tyttö ja poika. Ja oliko se Vanretten ja Aseretten vuonna? Tuo mulla on kyllä ihan, jos mä ajattelen, miten se on. Mä oon jopa kirjoittanut sen alas, että mulla on se. Ensin syntyy tyttö, niin mikä pitää olla viik, Tuuria. Tuuria siis hallitsee Vanerva. Ja viik, Tuur, poika, mikä hallitsee Aser. Tämä on ollut siis tuhansien vuosien takana ollut, että silloin kun nämä molemmat perheet yhtyvät ja ne kuolevat pois, niin siitä tulee nainen Viktor ja mies Viktor ja nainen ja Viktor mies. Muistaakseni 1857 syntyy tämä Viktoria, mikä saa nimen Viktoria Kristiina Bockström. Seuraava lapsi pitää sitten olla tämä Viktor, mikä saa nimen Knut Viktor. Knut Viktor Bockström. Nämä kaksi lapset kasvavat Strömsössä ja jo hyvin aikaisin ovat päättäneet, että tämä Viktoria ei saa lapsia. Hänestä tuli myöhemmin kouluopettaja Sundeossa, ja siellä hän on ollut hyvin arvostettu koulunopettaja, kuului Punaisen ristiin ja oli siis siihen aikaan kylään tällainen old grand woman. Knut Viktor muuttaa Helsinkiin myöhemmin ja hänestä tuli merikapteeni. Knut Viktor on nytten ainoa jäljellä ja hän saa 3 lasta. Ensimmäinen on tyttö nimeltä Raakel. Sitten hän saa pojan nimeltä Rafael. Ja sitten hän saa tytön nimeltä Rea, R-H-E-A. Näistä 3 lapsista, nuorin niistä, kun ne kaikki ovat kuolleet pois, siitä tulee I-U-R, I-uuden Raa. Ja tämä nimi liitettiin minulle 1968, kun aloitin Diapolissa. Sentään minun täti Raakel oli niin vanha, että hän ei enää mitään lapsia olisi voinut saada, niin minä jäin viimeisenä. Tarinassa on, että tämä Rafael kuolee 1918 ja näin viimeinen sperma on kuollut pois. Jää vaan 2 tyttöä, Raakel ja Rea. Ja niin Knut Viktor antaa kaikki maskuliiniset tarinat Raakelille ja kaikki feminiiniset tarinat Realle. Ja he sitten vuorostaan vuodelta 1948, kun oli Aasereiden vuosi, ovat siirtäneet niitä minulle. Tämä nauha, minkä olen tänään kertonut, olen kertonut saman nauhan pari kuukautta sitten ruotsin kielellä, siis Svenska Folk Kulturarkivet, ja sehän on auki kaikille, mutta jos joku kirjoittaa tästä, niin silloin halusin kyllä, että minusta kysytään sen, että nämä ovat säilyneet, nämä tarinat, tarinan mukaan miljoonia vuosia yhdessä suvussa, ja mennyt aina eteenpäin. Ja me ollaan pidetty nämä tarinat meidän. Nämä tarinat, mitkä ovat olleet pettureita, ne ovat olleet Raan ruusujen perheiden tarinat. Mutta Pukin perheen tarinat ei ole koskaan mennyt ulos. Pukin perhe teki paljon tarinoita tuhansia vuosia sitten. He tekivät tarinoita, mikä Raabi Rastissa kertoi, niin että ihmisistä tulisi hyviä. Ja nämä on siis 1050 jälkeen säilynyt niin, että ne ovat aina menneet Pukin perheessä eteenpäin, mutta ainoastaan perheen sisällä.
eikä niitä koskaan ole kerrottu muille. Että jos kerran tämä nauha on tänään tehty, vuonna 1984, kun minulle on annettu lupaa, kertoo sen, minkä minä nyt muistan näistä tarinoista. Yritän kertoa niitä juuri niin, kun minun äitini ja sisar Raakel on kertonut niitä. Se ei ole niin vaikeaa sen, että nämähän on jollakin tavalla raaruusarokriisar tai viinömöinen. Eli ne ovat hyvin paljon siis sanojen sisällä tai äänien sisällä. Meillä on päääänet a, i, e, u, y, o, ä, ö, mistä me rakennetaan hyvin paljon. Nämä on pääänet ja sitten tulee tämä alfernas bete, missä on myöskin tarina, että bocken tog bokträdet, gjorde boktavlan, tog staven och gjorde bokstaven. Sammantattava. Siis, jaha. Haluaisin kertoa muutama sana. No ja äidistäni voisin tietysti kertoa paljon, mutta mä haluaisin kertoa sen, että hänellä oli kaksi versiota hänen hautajaisista. Yksi oli se, että hän olisi saanut siunauskappelissa Helsingissä pienen siunauksen ja sen jälkeen hänen tuhka olisi viety Porvooseen til Ettekullen. Siellä on tämä suuri kukkula, missä on ennen 1050 aina laitettu näitä tuhkia, kun ihmiset ovat kuolleet. Niillä on myöskin siis poltettu ja meidän hautausseremoniathan oli aikaisemmin niin, että kun ihminen ei enää voinut kävellä, niin silloin hän näkee, että hänen aikansa on loppu ja silloin hän sanoo näkemiin hänen sukulaisille ja jakaa siis omaisuutensa heille ja sitten hän menee tämmöisen suuren kallion päälle ja sieltä hän hyppää alas. Sen jälkeen hänet nostettiin ylös ja laitettiin rovio, mihin hänet poltetaan ja hautausvieraat tulevat sinne ja jokaisella on yksi kivi. Ja niin he vuorotellen sitten peittivät tämän tuhkan näillä kivillä ja niin tästä muodostui tämä kummel, mikä löytyy ympäri Suomea, tänään sanotaan rauta-ajan haudoiksi. Äitillä on siis hänen isoisä Carl Gustav Bockström ja hänen vaimonsa on sukuhauta Snappertylän kirkon ulkopuolella. Niin, minun äidistä halusin kertoa, että joka 10. vuosi, aina aasseleiden vuonna, hän kirjoitti kirjeitä aina 10 vuoden jaksosta negatiivisista asioista ja sulki niitä ja niitä ei saanut kukaan lukea. Mutta nyt hänen kuoleman jälkeen ne oli laitettu tänne minun yläkaappiin ja siinä oli silkkinauhat ympärille ja minä luin ne ja poltin ne. Siinä oli kaikki negatiiviset asiat, mitä meidän perheessä, varsinkin Svedlinin perheessä on tapahtunut, minun isää. Kaikki asiat tämän Bertel Svedlinin, minun omasta syntymisestä ja kaikki näitä ihmeellisiä myyttejä, mikä menee minun oman ympyröissä, selvisi tällä tavalla. Hän halusi, että hänet haudataan siis Snappertynan, hänen perhehautaan, Bockströmien perhehautaan, mikä on Snappertynan kirkon pääpaikassa kirkon ulkopuolella, neljän lehtikuusen keskellä ja siinä on myöskin meidän saarnipuu, eli asktredet. Hän halusi, että hänen kuoleman ilmoituksessa olisi Tours, hammare, Tourin vasara. Nämä Jumalan sanat siinä ilmoituksessa on suoraan Snappertynan kirkon kellosta. Ne tulevat sieltä. Ja sitten hänhän oli teatteriystävä. Hän aina lähti siis bussien kanssa Turkuun ja muille hänen ystäviensä kanssa ja tulivat yöllä takaisin. Ja hän oli siis silloin kun hän vielä näki ja kuuli, niin hänen elämä oli hyvin paljon tämmöisen teatteriretkien ja teatterin käynnissä ja hänen ystävät olivat teatterista kiinnostuneita. Sen tähden hän haluaa sijoittaa tämän hautajaisen siis niin, että se piti olla 24. päivä oikeastaan, mutta juhannusaatto oli tänä vuonna 1984, 22. päivä. Hän on itse syntynyt 22. april
Eli tämä oli exakt 2 kuukautta hänen syntymäpäivän jälkeen. Hän olisi tullut 85, siis 22. april, mutta hän kuoli jo 6. päivä april. Hän haluaa, että hänen siis hautajaiset menee aivan normaalisti, paitsi se, että hänet oli jo siis poltettu. Hän meni joka vuosi aikoina, tai lähetti myöskin minut, Bori-nimisen hautaustoimiston ilmoittamaan, että jos hän kuolee talven aikana, kun Ior on Intiassa, niin hänet poltetaan, ja sitten hautajaiset on vasta, kun Ior saapuu kotiin keväällä. Niin, että ei kukaan sukulainen voisi sanoa, että Ior jäi Intiaan, vaikka äitinsä kuoli, ja tuli vasta keväällä. Niin tämä hän selvitti aina joka vuosi, kun hän oli sitten vanha, hän lähetti minut sinne Borgiin sanomaan, että tämä on vielä voimassa, että he polttavat hänet heti. Niin kuin mä tulin sitten keväällä, niin hän oli jo urnassa, ja tämä urna siis oli nyt vietävä Snappertyynan samanaikaisesti, kun hänen isä, äiti, sisko ja veli, heidän urnat täältä Helsingin hautausmaasta samanaikaisesti piti siirtää Snappertyynan Bockeen sukuhautaan. Pappi on ei nyt tuttu, mutta hän on asunut tässä samassa talossa ja hän oli siis sillä tavalla tuttu. Ja minun piti ensin soittaa Uudenmaan lääninhallitukselle ja selvittää, että uhrilehto, mikä on aikoina kuulunut Bockin perheeseen, mutta 1930-luvulla lahjoitettu kirkkoon ja siitä on tullut luonnonsuojelualue. Että hän pyytää näissä kirjeissä, että minun pitää ottaa Uudenmaan lääninhallituksen yhteyttä ja saada luvan polttaa 5 tulta heidän äidin suvun vanhassa uhrilehdossa. Tämä piti olla kello 12 yöllä. Ennen sitä, niin tämä hautajaiset piti olla kello 12 päivällä ja siinä oli tervetullut ainoastaan Veronika-yhdistyksen jäsenet, eli nämä naiset, mikä kuuluvat minun niin sanottu isä Bertel Svedlin Oddfellow, jonkunlainen vapamuurariyhdistys, en tiedä, mutta heidän naiset olivat tehneet Veronika-föreningen ja he olivat hyvin nastoja tätejä, mikä siihen kuuluu, ja nämä olivat tervetulleeksi sinne kirkkoon. Sen lisäksi oli sukulaiset Bockström, Rev, Storsved, Svedlinin sukuun kuuluvia henkilöitä. Ja sen jälkeen meidän naapuri Gumbostrandesta, Matte, Martin, hänen vaimo ja lapset, sekä ne minun ystävät, mitkä ovat olleet minun kanssa Intiassa ja tulleet sieltä pois, siis olen mun seurana siellä. Ilmoitus piti olla 10. päivä sisällä, mutta silloin oli Pingst, eli helluntai. Ja silloin ei ilmennyt lehteä. Sen tähden minä soitin minun serkulle Svante Svedlinille, tai oliko hän kun soitti, meillä oli yhteyttä siihen aikaan paljon, ja me sovittiin, että tämä laitetaan 9. päivä Hufvudstadsbladetin tämä. Samalla hän halusi, että tämän hautausten jälkeen Snappertyynan kirkossa tämä kirkkoväki siirtyy Slottsknechten Stuga, mikä on Raseborgin siis vieressä oleva pieni kahvitupa, ja siellä nämä ihmiset, hautausvieraat, piti saada kahvia ja mieluummin myöskin vähän ruokaa. Ja sen jälkeen he voivat katsella tätä juhannusjuhlaa, mikä Carl Gustav Bockström 1760-luvun alkupuolella on järjestänyt hänen kotiseuduissa. Siis Raseborgin linnan ulkopuolella on ollut juhannussalko jo 1860-luvulla, minkä ympärillä ne ovat tanssineet tätä piiritanssia, nämä kansallispuvussa olevat henkilöt. Tämä ajatus hänellä on siis, että hänen hautausvierat saavat sen jälkeen istua rinteellä ja katsella, kun saaristolaiset ovat viettämässä juhannusta tässä juhlassa. Raseborgin kesäteatterilla on aina ollut ensi-ilta juhannusiltana, ja niin hän myöskin halusi, että nämä hänen ystävät, mitkä ovat olleet näillä busseilla mukana ja muuta, he voisivat tulla myöskin katsomaan tätä juhlaa, mutta ei kirkkoon.
Ja he saavat sitten nähdä Raseborgin ensi ilta. No nyt tänä vuonna heidän ensi ilta oli Peppi Pitkätossu, ja me sovittiin, äiti olisi halunnut, että tämä näytelmän nimi pitäisi olla hautausilmoituksessa, ihan miten se on, mihin nämä Veronika Föreningen yhdistyksen pitää soittaa, ja piti mennä bussi, tai meni bussi Senaatin torilta Snappertyynaan. Ja tämä teatterin ensilta sujui niin kuin se piti, ja siellä oli sadottain minun äidin tuttavia ja ystäviä, mitkä olivat nyt tulleetkin tähän ensiltaan, ihan niin kuin hän oli sen suunnitellut. Että tämä ilmoitus nyt joutui tuonne Helsingin Sanomiin, se herätti huomioon niin, että pappi, kun aikaisemmin hänen kanssa oltiin oltu siellä Offerlunden uhrilehdossa, hän halusi pappi itse siellä Offerlundessa polttaa, ei kun puhua muutamaa sanaa silloin, kun nämä tulet palaavat. Tulet piti olla ainoastaan pieniä tulia, niissä piti olla pikkasen tuohia keskellä ja niin kuin pienestä polttopuusta tehtyjä viisi tällaista pientä tultaa. Mutta tämän tulen ulos 1-2 iltasalmiin koko tämä asia, niin herätti huomioon kirkko. Väki, niin että näköjään sitten piispa on kieltänyt nämä tulet ja tämä pappi Snappertyynästä lähetti minulle kirjeen, että hän pyytää, että me ei niitä poltettaisi ollenkaan. Ja minä otin tietysti huomioon heti tämän ja päätin, että me emme sitten polteta näitä tuleja siellä ollenkaan. Sitä, että tulet ei poltettu, se nyt jäi pois, mutta muuten koko mun äidin toivomus täyttyy täysin. Satoi. Aamupäivällä, kun me mentiin Snappertyynan bussin kanssa, minä ja Veronika-yhdistyksen naiset. Hautausseremoniat olivat aivan normaalit, mutta että hänen urnansa oli yhden valkoisen pöytäliinan päälle, mikä oli asetettu lattialle. Siinä oli seppel, mikä piti olla tehty av Fresior och Liljor. Nämä Fresior och Liljor on vanhoja, siis kukkia, ja siinä on tämä IOR, Fresior ja Liljor. Sillä on tekemistä meidän kuoleman ja syntymän kanssa. Mehän synnytään, se on Menskior, sen jälkeen meille tulee Fylgior, ja sen jälkeen me ollaan Valkyrior, ja sitten joudumme seitsemän taivaaseen, eli Valhallaan. Että tämän takia minut on aina sanottu myöskin Liljor, kaikki kirjeet, mikä minulle on kirjoitettu, on Liljor ja Lillaior. Ja sen tähden nämä kukatkin tässä seppelessä oli määritelty, mitä ne piti olla. Keskellä oli sitten uurna, ja tämän uurnan ja seppelen ympärillä oli asetettu 12 kynttylää, mikä muodostaa uudenin renkaan, totuuden renkaan. Tämä valkoinen rengas. Uudenin renkaasta on paljon filosofiaa. Uudenin renkaasta puhutaan valheista. Hyvin vanha on tämä, että valheita on kaksi, mustaa ja valkoinen. Mustat valheet haavoittavat, valkoiset ei. Jos aloitat elämässäsi valehtelemaan, niin elämästäsi tulee musta rengas. Jos valehtelit mustia valheita, nyt olen väsynyt. Mutta jos sinun pitäisi elämässä aina puhua totta, mutta jos joudut valehtelemaan, sinun pitää valehdella valkoisia valheita, mitkä eivät haavoita. Silloin elämästäsi tulee valkoinen rengas, totuuden rengas, uudenin rengas. Tämä on siis sanoissa sisällä oleva tämä. Sama on myöskin tämä pi-asia. Se tarkoittaa, että meitä oli ennen kolme. Joka naisella pitää olla mies ja nainen elämässä, mikä on samanarvoiset. Siis nainen, mihin hän voi puhua naisten asiat, ja se on hänen sydänystävä. Ja sitten hänen mies. Tällä tavalla muodostuu siis niin, että hänen yhden naisen miehellä ja naisella on siis myöskin mies ja nainen elämässä. Ja tällä tavalla muodostuu piiri, missä piirissä sinä liikut. Eli meillä on kolme, meillä on siis Freija ja Tuur. Ja tämä Tuur on tämä sydänystävä systeemassa. Jokaisella ihmisellä pitää olla yksi sydänystävä plus sitten mies tietysti nainen,
mikä on hänen nainen, ja sitten hänen sydänystävä, mikä on mies. Ja naisella pitää olla siis mies, mikä on hänen mies, ja sydänystävä, mikä on hänen nainen. Tästä tulee pii ja piiri, missä piirissä liikut, ja siitä tulee myöskin piiritanssi ja piirileikki ja niin edespäin. Ja nämä on hyvin vanhoja siis säilyntä asioita, mikä on siis ennen vuotta 1050, kun kirkko romahtaa tämän tanssimisen ja juhlat yleensä, mitkä olivat vanhoja juhlia, mikä liittyvät tähän, sanotaan, pakanallisen tai uudenin tarinoihin liittyviä asioita. Tämän nauhan, minkä nyt olen kertonut, tämä on siis, olen yrittänyt olla rehellinen ja olen ollut. En ole sanonut mitään livahdettakaan, mikä ei olisi ollut minun äidin tai täti Raakkelin. Se on tietysti vaikeaa, kun minun nuoruudessa en saanut puhua tästä kenellekään, ei edes parhaammalle ystävälle. Ainoastaan tämä minun täti Raakkel ja Rea kertoivat iltoina Gumbostrandissa takan ääressä näitä vanhoja tarinoita, mikä oli kulkeutunut pukin perheissä tuhansia ja tuhansia vuosia. Vasta nytten äidin kuoleman jälkeen, kun lähdin Intiaan viime talvella, niin hän sanoi, että kun minä tulen takaisin, hän on kuollut ja voit ajatella vähän näitä vanhoja saagoja, mikä on perheessä. Tänä vuonna, kun on aasereitten ja vaanereitten vuosi 1984, on aikaisemminkin sanottu, että silloin voi levittää näitä tarinoita. En itse haluaisi levittää niitä sen kummempaa. Minä olen kiinnostunut Viaporista ja niiden seitsemästä saaresta ja haluan kertoa siis sen todellisuuden, mikä siellä oli 1700-luvulla. Jos tätä nauhaa käytetään johonkin kirjaan, niin halusin, että ainakin minulta kysytään ja keskustellaan, ettei tästä tule mitään vääriä ajatuksia tai tietoja ulos. Jos joku haluaa tehdä pienen lehtiartikkelin tästä, niin se on varmaan myöskin mahdollisuus, kun teidän Suomen kansan runousarkisto on varmaan sen tähden tehtykin, että he säilyttävät tämmöisiä suomalaisia vanhoja tarinoita, ja tämä nyt on yksi niistä, mikä varmaan on otettu nauhalle. Monilta muilta ihmistä on myöskin säilynyt vanhoja asioita, mutta meidän pukin perheen asiat on säilynyt ainoastaan pukin perheessä, eikä koskaan menneet ulos. Ne petturit, minun äitini sanoi, kun on pettänyt meidän uudenin uskon, ovat olleet ruusujen perheen ritarit, eikä koskaan pukin perheen jäsenet. Kiitos. Saanko minä kysyä sinulta? Saat. Tässä on toista tuntia sä oot kertonut. Miten paljon niitä tarinoita on yhteensä? Onko tämä iso osa siitä tai pieni osa? Tämä on hyvin pieni osa. Hyvin pieni osa. Näitä tarinoita on, vaan vaanereiden tarinoita, on valtavia määriä. Mikä kaikki liittyy siihen, että ne on kaikki hyviä. Yleensä meillähän on tämä alfabeetti. Mä voisin kertoa sen, millä tavalla ne ovat konstruoineet näitä sanoja ja tarinoita. Niillä on täydellinen runko, mikä on siis äänestä. Päääänet on A, E, I, U, Y, O, Ä, Ö. Tämä on siis aassereiden äänet. Vaanereissa puuttuu Y-ääni. Y-ääni. Mä oon aina ollut niin ihmeessä, että koulussa pitäisi ensin opettaa vaanerille nykysuomalaiselle, että suomen kielessä puuttuu yksi ääni. Ja jos sen äänen voi oppia yksi lapsi, niin se puhuu sujuvasti ruotsia. Mutta tämä ääni unohdetaan aina ja se ei se ole niin tärkeä, että ei ole y. Y-ääni on yksi tärkeä ääni. On myöskin ö, mikä on ö, ja siinä on kaksi vivahdetta, ö. Eli siinä on pieni vivahdeero. Muutenhan se on ihan sama meidän alfennasbeette, vaanereiden kielellä ja aasereiden kielellä. Sitten on tarinoissa niin, että tämä alfabeettet on ääniä. Ja meillä on ääni, kun on a, sen tarkoitus on aasär. Sitten on ääni b,
se on Borg Bringa Byst. Eli se on hyvin vahva ääni. Sitten on C-ääni on Freyjin sirppi tai myöskin kyrpä. D on ääni, mikä on Dag och Död. Jos sen panee renkaaseen, sen voi kääntää. Dag ja Död. Ja se on Dag, ja se on siis valkoinen. E-ääni, A, B, C, D, E. E-ääni on ett. O, ek. Ek. Ekträdet. Siis tammipuu. Mutta se on E on din ett, din stam, din rot. Ja se on aina kaikessa näissä, on tämä e-ääni hyvin tärkeä, siis jos analysoi kirjaimet. Se ei aina ole niin, mutta sen aina voi ajatella, että näin niillä oli aikaisemmin tämä e-ääni on ollut tämän tarkoitus. F on Frej ja Freja. G on grund. Grund siis pohja. H on järtta, mikä vielä kirjoitetaan H-J-ärtta. Sen voisi kirjoittaa J-ärtta, mutta vielä se on säilynyt H-J-järtta. Ja järttaan liittyy juuri tämä hem, hus, hustru, husbunde, härd, hund, höna. Se on siis nämä koti, hem-asiat, mikä on H-äänen asiat. I. Iillä voidaan jakaa, ja I tarkoittaa myöskin kyrpää, ja tämä I-pilkku on sperma. Ja I-pilkku on myöskin Nordstjärnan, pohjan tähti. J tarkoittaa jarlar, ja K tarkoittaa karlar. Lag, ei kun L-ääni, on lag. Law, laki, lag. Se on L-ääni. M on monen. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. N, Nordstjärnan. U, ääni on uuden. P, ääni on pit, eli kyrpä, mutta myöskin pole. Q, ääni on kvadraattin ja on matematiikan kanssa tekemistä, eli aastereilla jakasivat matematiikan 12, kun vaanereilla on 10. Ja se on tämä Q-äänellä kirjoitettuja nimiä, niillä on matematiikka ollut sisällä, kerrotaan näissä tarinoissa. R-ääni on ra tai riiket. S-ääni on aurinko, suulen. T on tuur. Ja Y-ääni on myrsprung. Alkuperää. V-ääni on vaaner, mutta myöskin vikarar, mikä on hyvin sellainen aika ennen Iking Viking, kun ne menivät Sveariketin. Valtaus siirtyi monta vuotta sitten sinne. Siis tämä 1050 ei ole ollenkaan, heillä on ollut jonkunlaista valtaa, mutta se on paljon ennen myöskin 1050. Eli se oli aikaisemmin siirtynyt Ruotsiin, Ruut. Juurikieli on tämä uudenin kieli. Ruotsi, ruotsi, ruotsin kieli, kerrotaan tässä. Sitten on siis X, se on tuurin vasara. Y on, niin se on myöskin ollut tuurin kirves. Mutta se on myöskin ollut ennen sitä hetkinen, sitä ei saa ajatella kirveenä, vaan se oli. Siis se on myöskin ollut tuurin rakkauden symboli aikaisemmin. Mä en oikein muista nyt sitä, miten se on. Mutta se on siis epävarma. Se on ainakin käytetty kirveenä jossain vaiheessa, mutta se ei ole se yksa, vaan se on jotain muuta. Mutta Z on siis rakkauden salama. Eli se oli rakkauden
rakkauden vasara, tuurs vasara. Sitten on y oli myöskin rakkauden kanssa tekemistä. Ja sitten on tämä z, mikä on rakkauden salama. Myöskin tuurin salama Ruotsissa. Näissä on tarinat, mutta täytyy ajatella, kun mä en ole ajatellut näitä, miten ne oli. Minulla on selitetty näin. Sitten on o, ä, ö. Se on o-riket, engriket ja ö-riket. Ja kun näitä ajattelee, niitä täytyy ajatella taaksepäin. Ja kun tulee i, niin se jakaa. Näin se on ajateltu siihen aikaan. Nämä äänet. Tämä on hyvin sekavaa, mä ymmärrän tämän koko jälkeen, mutta mä halusin kuitenkin sanoa, että meillä on tällainen alfa-beta, millä joka äänellä on niin kuin kirjain, mutta kirjain voi kirjoittaa maailmassa miten vaan, jos se perustuu siihen ääneen. Se on ääni, mihin se perustuu, ja äänellä on tarkoitus. Näin se on. Joku muu kysymys? Sanoit, että tämä on ensimmäinen vuosi, kun sinä kerrot niitä. Joo. Kuinka monessa kertaa tämä on, kun nyt istutaan tässä? No, jo Intiassa silloin, kun minä kerran sen ensin, aloitin mun ystävien kanssa siellä, että meidän vanhassa perheessä on juuri tällainen vanha alfabeet, missä niin kuin on kirjaimella, on, siis äänellä on tarkoitus. Ja yritin hiukan selvittää tämän heille. Sitten tässä kesän aikana... Anteeksi, kysyisin, millä kielellä? Ketä ne ystävät? Ne olivat suomenkielisiä, ruotsinkielisiä ja englanninkielisiä. No sinä kerroit, millä kielellä? Kaikilla kolmella kielellä. Tämä liittyy kaikki kolme kielet. On hyvin paljon vanhoja sanoja, mikä on asreitten sanoja, mikä tänään löytyy englannin kielessä, mikä on hävinnyt meiltä täältä kokonaan. Paljon sanoja, mikä meillä on täällä, mikä on esimerkiksi ruotsin kielessä Tukholmassa aivan eri kuin meillä. Ja meillä on sitten tämä vanha root-juurikieli täältä Uudenmaan kielestä. Hän se tämän tarinan mukaan, kun Uudenmaan aasrit konstruoivat vaanereitten kieli aikoina. Näin kerrotaan näissä tarinoissa, että se on tapahtunut. Ja niin meni ulos raas, riidare, riidare, ritare, ja sitten tulee raja ja kaikki näitä näin. Tällaisella tavalla ne ovat selittäneet sen minulle. Minkä takia sinua kiellettiin kertomasta? Sentään se piti pysyä siis sisällä. Se oli aina pysynyt sisällä, ei ole kukaan koskaan kertonut tämän ulospäin. Eli kaikki nämä tarinat tulee suoraan Knut Viktor Bockströmistä. Ja hänen sisar... Tämä Victoria Bockström. Kun tämä minun isoäiti Hilma Matilda Collin kuoli 1916, niin tämä Victoria Bockström tulee minun äidille niin kuin uusi äiti. Ja hänellä oli myöskin, oli nämä kaksi lapset. Se oli muuten ensimmäisen kerran, missä tämä selitettiin nyt naiselle, Victorialle. Aikaisemmin se oli aina ollut siis poikien siirtämä asia. Mutta kun tämä Victoria tulee, niin tämä Carl Gustav Bockström on myöskin selittänyt näitä asioita Victorialle. Ennen se ei ollut edes niille sallittu, vaan se oli poikien sisällä menevä asia. Ja näin sitten 18, kun tämä Raphael kuolee, niin silloin Knut Viktor Bockström siirtää nämä tarinat, siis maskuliiniset tarinat Raakelille ja feminiiniset tarinat Rialle. Mutta Ria osasi kyllä. Että niin kuin, niillä oli keskustelu joskus. Ja se oli oikein hyvä, että niillä oli se, kun ne olivat toisille hyvin rehellisiä sitten ja muistivat joskus eri tavalla, mutta selvittivät aina silloin, kun ne kertoi. Ne kertoi aina molemmat sen minulle. Ei koskaan niin, että minä ja äiti vaan olisin, vaan ne oli molemmat paikalla, kun näitä muuten niistä ei saanut puhua. Mitkä niistä tarinoista on maskuliinisia ja mitkä feminiinisia? Maskuliiniset tarinat lasketaan, mun täti osasi kaikki saaret ja niiden nimet, navigointi, purjehdus, ja äidillä oli enemmän feminiiniset, eli se on tarinat, mikä liittyy kotiin. Kotiasiat oli hänellä enemmän niin kuin vanhoja, miten oli ennen, hän pystyi sen minulle. Hän oli säilyttänyt sen. Mutta aikaisemmin miehillä oli myöskin naisten tarinat.
aikaisemmin. Siis jatkui. Siitä noin 1050 jälkeen on ollut vain miehillä tiedossa tämä. Eikä naisilla ollenkaan. Vaan se meni ensimmäisen kerran jo silloin 1800-luvun loppupuolella menee tänne Victorialle. Minkä takia? Sentään se oli sanotaan saagan lopussa. Meillä oli Freja ja sitten tulee Viik, Tuur ja Tuuria. Se oli vaanereille ja Viik, Tuur aasereille. Ja tämä on siis vanha tarina, että tulee nämä kaksi, Viik, Tuur ja Viik, Tuuria. Ja näin syntyy tämä Victoria ja sitten sen jälkeen vasta syntyy Knut Victor. Ja nämä piti, silloinhan se on nyt loppumassa, tämä koko heidän systeemi. Lisäkysymyksiä. Mikä niiden tarinoiden tarkoitus? Tarkoitus on ollut Pukin perheellä tehdä hyviä tarinoita, mistä ihmiset tulisivat hyviksi ihmisiksi. Gute Menschen. Se on koko tuo heidän tarinan niin kuin alkuperän tarkoitus. Ja ne tekivät tarinoita Viinössä, mikä he syöttivät ulos tässä rastissa, tämä Raamannen tai Raabi. Ja niillä oli siis tämmöinen laakso, missä ihmiset on tulleet, ja siinä oli suuria juhlia, ja hän sitä rastista kertoo eteenpäin tällaisia tarinoita, mikä sitten kerrottiin tuvissa, ja ihmiset kertoivat. Näin on kerrottu minulle, että nämä tarinan alku on saatu tällä tavalla, Pukin perheessä. Siinä on tämä tämmöinen eettinen tai moraalinen tarkoitus sitten ensisijainen. On. Ei tiedon säilyttäminen. Mä luulen, että 1050 jälkeen on ollut tiedon, voi olla säilyttäminen, voi olla. En tiedä, mikä se tarkoitus on ollut. Se oli varmaan, kun mä en niin kuin tätä uskoa niin kuin, ota niin kuin, tämä ei ole mikään uskonto minulle. Vaikka joku sanoo Udenin uskonto. Tämä on Udenin perheen, Pukin perheen tarinoita. Varmaan ne on niin kuin. Mä olen ihan normaali ihminen. Täysin normaali ihminen kuin kaikki muut. Ja vaikka niin kuin ihmiset on sanoneet, että ne olivat jotain jumalaperheitä, niin meillä on aina sanottu, että meidän esi-isät on ollut vain Gute Menschen. Gute Menschen. Siinä on vielä aina sanottu näin. Että ei ollut siis. Jumala tulee sitten vastaan Raamatun mukaan. Sä viittasit äsken siihen siis ihmisen syntymiseen, elämiseen, kuolemiseen ja mahdolliseen jatkoon. Selittäisit sä tarkemmin sitä? Mielessä Valhalla? Joo. Se on niin pitkä ja en halusi tänään kertoa sen. Ei. Joskus toista. Voi olla, että tämä voi nimittäin loukata kirkkoa. Ja me ollaan kaikki kuultu kirkkoon ja oltu hyvin jopa kirkollisia. Minun äitin kyllä ei käynyt kirkossa kuin silloin, kun piti käydä. Ja minä itse kuulun kirkkoon. Ja me ei tällä pakana tarinoilla halutaan millään tavalla loukata kirkkoa. Vaan tämä on vanhoja tarinoita, mikä kertoo näin, että näin se on ollut Pukin perheen tarinat on nämä. Niin en tiedä sitten, en halusi puhua. Se menee nimittäin, se meidän taivas on ihan eri kuin se heidän taivas. Mutta joku muu kysymys. Mun täytyy pitää tämä vähän sisällä. Tämä menee kuitenkin yhdelle nauhalle nyt, kun kuka vaan voi kuunnella sen. Kyllä sä voit tietysti rajoituksia. En mä halua rajoittaa, mä rajoitan sen mieluummin niin, että me nähdään joku toinen kerta ja mä voin. Sitten mulla on nyt ilmestynyt, joo, mä oon antanut tämän yhdelle nauhalle, nimittäin yksi tyttö soitti ja hän kysyi, että jos hän saa niin kuin nauhalle näiden tarinoita, ja minä annan hänelle 2 tuntia tarinaa. Ja hän kirjoitti yhden artikkelin, mikä tuli Ylioppilaslehdessä. Oletko lukenut? Mä tiedän, että se on olemassa, mutta se ei ole sattunut käsiin. Joo, no minä sain sen eilen valokuvan ja toisen. Ja se artikkeli kiinnosti mua siitä, että nythän mä annan sen nauhalle yhdelle naiselle. Ja tämä nainen muodosti artikkelin siitä 2 tunnista. Ja se ilmestyi yhteen lehteen. Se tietysti kiinnosti minua, että millä tavalla hän niin kuin on ottanut tämän. Siinä oli muutamia virheitä. Se, että Bocklandetista
lähti kaikki Ölantiin, hän kirjoittaa siellä. Mutta se ei ole totta, vaan osa Boklandista lähtee Ölantiin. Ja sieltä lähtee kyllä Dannin miehet ja Svennin miehet, mutta nehän lähtee Boklandetista takaisin tänne Uudenmaahan. Ja sitä hän ei ottanut mukaan tuolla. Eli se jäi vähän epäselväksi. Sitten hänellä on muutamia kirjoitusvirheitä ja sitten Uuden kirjoitetaan vanreitten kielellä hevoskengällä ja aasreitten kielellä renkalla. Ai siinä on tämmöisiäkin eroja sitten? On. On, ja hän kirjoittaa Uuden aina vaan niin kuin sanotaan ruotsiksi Uuden siinä artikkelissa. Se on tietysti vaikea ymmärtää sen suoraan kun kuulee, mutta tämä kirjoitustapa on, että vanereille se on se hevosenkenkä Uuden, mutta siinä ei ole kaksi uutta. Kun teillä on nykyisin kaksi uutta, Uuden, vaan siinä vanhassa on aina, että se kirjoitetaan hevosen kengällä ja den, tai renkaalla ja den. Ja sitä hänellä ei ollut siinä artikkelissa, mä sain sen eilen. Oliko se kuitenkin hengeltään sitä, mitä sinä olit puhunut? En loukkaantunut millään tavalla, kun usein kun ne tulee vielä Porinkynien kanssa, niin seuraavana päivänä hän kuulee, että Äärensväärä oli suuri sotasankari. Eihän hän mikään sankari ollut, ja näin hän antoi väärää tietoa, lehdistä. Se on ihan... Oletko koskaan kirjallisuudesta lukenut mitään tämän tyyppistä? Sinä sanoit, että sinulta oli kielletty Kalevalaa ja mitä vielä? Minä en ole koskaan lukenut Raamattua. Enkä ole koskaan lukenut Intiassa edes mitään intialaisia buddhismia eikä hinduismia, mutta olen kysynyt ihmiseltä kyllä Intiassa sen, että minä aina tiesin, että meidän tarinassa kerrotaan, että Hanuman oli vienyt tämän sinne. Ja silloin mä huomasin, että hyvin paljon tarinat ovat samoja. Mä voin jossain baarissa tai jossain kysyä pikkasen. Sen mä oon kysynyt. Tiedän, että Snorri Sturlanson munkki on joskus kirjoittanut siis Sveariketin tarinat, missä Raa on kokonaan jätetty pois. Ja hän on kirjoittanut, ja siitä on tullut Eddan, mutta Eddania en ole lukenut. Mutta nyt mä otan mukaan Eddan Intian tänä vuonna. Ja voi olla, että mä luen Kalevalankin. En ole ihan varma. Halusin säilyttää Kalevala-tarinat kyllä. Ne säilyy kyllä sellaisena, kun ne on alkuperäiset kuitenkin nytten, kun mä oon nyt 42. Mutta mä ymmärrän hyvin, että äitini kielsi minut lukemaan mistä tästä aiheesta aikaisemmin. Ettei se sekoittaisi niitä alkuperäisiä juuria. Yhdessähän me ollaan 68 jälkeenhän tämä tarina on jätetty kokonaan pois. Ja me ollaan siis vaan tutkittu Viaporia ja 1700-lukua. Ja Viaporin saaret. Viaporin saarethan on tietysti se, että meidän tarinassa se oli paratiisi, se oli aurinkosaaret, se oli tämä siittämispaikka. Ja se oli Uuden Sjöfleischer ja tämä Siemen Salmi ja niin edespäin. Ja kaikki tämä tuhoutuu 1050. 500 vuotta myöhemmin, 1550, täällä on mies Helsingissä nimeltä Gustav Vasa, mikä tekee Helsingfors tai Helsinki, the key to the hell, kun äiti joskus sanoi. 700 vuotta myöhemmin, 1050, eteenpäin on 1750. Silloin 16.7. Tukholman suurkirkossa allekirjoitetaan paperi, että niistä seitsemästä saaresta tehdään Sveaborg. Se on siis 700 vuotta seitsemälle saarelle 16.7. Sveariketissä tehdään nämä meidän vanhat pyhäsaareksi Sveaborgiksi. Sen tähden aina mun äiti kiinnostui sitten saada selvää, mitä siellä on tapahtunut Sveariketin aikoina. Hänellä oli kuitenkin aina fiilinki siihen. Hän se kuitenkin oli Uudensö ja Uudensborg ja Raasborg. Se oli heidän sukulinnat ollut heille fiilingeissä. Ja se fiilinki on minullakin, mutta en halua omistaa Suomen linnaa. Ei millään. Mä oon siellä töissä ja normaali ihminen, kun teen siis historiallista ohjelmaa, mikä käsittää, mitä Sveariketin ihmiset teki ja kaiken sen hyvän, mikä Äärensväärä teki. Senhän minä nyt levitän Suomen kansalle ja mä oon kertonut punaisesta mökistä, perunasta,
haarukat ja ikkunalasit ja lamppu ja ryyt ja sänky, miten se muodostui meille sotilastorpissa. Savupirtistä muuttui pieni punainen mökki ja perunamaa. Senhän äärensivät teki. Ja sen mä haluan minä nyt levittää Suomen kansalle. Tällaiset tänään modernina aikana, kun kaikki nämä tarinat ovat kuitenkin vaan bokkien perheen historia. Lisäkysymyksiä. Oliko se kertominen se 20 vuotta, mitä te puhuitte näitä? Joo. Ja oliko se jokseenkin säännöllistä tai milloin he kertoi, oliko se tavanomaista vai epätavallista? Siis koska. Se on kesäisin enimmäkseen takanääressä, aina takanääressä. Aina piti sytyttää tämä takka ja kynttylät piti palaa. Meidän talokin Gumbostrandissa naapurit sanoi sen de levande ljusens hus, elävien kynttylöiden talo. Minun isähän oli rakennusinsinööri ja rakensi jopa sähköasioita, mutta minun äiti ei suostunut koskaan sähkövaloa. Meillä piti aina olla kynttilöitä. Ja tämä oli siis aina kynttilöitä. Mutta silloin kun me nyt kokoonnuttiin ja isä oli poissa, minun isä, tämä niin sanottu isä, kuoli kun olin 8, siis 1950. Et sen jälkeen, mun isän kuoleman jälkeen, tämä otettiin enemmän niin kuin ulos tämä asia. Ja nehän kertoivat sen minulle ja keskustelivat sen. Ja jos joku niistä sanoi jonkun pienen virheen, niin toinen oikaisi aina. Olivatko he aina yhtä mieltä? Olivat aina yhtä mieltä, kyllä. Mutta välillä oli nyansseista niin kuin just tämä, että se on kirjaimeiden äänien sisällä. Että se oli oikein. Että se Endelsen varet. Se oli se tärkeä. No miten sinä lapsena ja nuorena suhtaannuit näihin? Oliko ne sulla ihan normaalia arkipäivää, nämä tarinat? Ne oli normaaleja tarinoita, kun nehän puhui ne aina niin elävästi. Ja niin kuin taaksepäin oli kerrottu. Ja mä en niin kuin ollenkaan niitä ei saanut kertoa, se oli täys, ei edes missään tapauksessa, ja se oli tietysti tämä, että pakanaperheet olisivat polttaneet varmaan roviolla 200 vuotta sitten tai 100 vuotta sitten, jos tällaisia asioita oltaisiin kerrottu. Minulle se oli luonnollista, että ei saanut kertoa. Mutta oli mulle aika kiva sitten joskus 10-vuotiaana, niin kyllä mä mielelläni lähdin landelle kuitenkin, kun mun täti Raakel ja Riia tulivat ja ne kertoi näitä asioita. Kyllä mä tykkäsin. Kyllä. Entäs murrosiässä? Niin. Kyllä siinä jäi pari tuntia päivisin kuitenkin, missä me niin kuin oltiin Vantella ja tehtiin se. Nyt oli. Sitten tuli joku vieras ja pantiin ihan pois, kun puhelin soi tässä. Niin. Sama heti, pum, se on pois. Huomaatko, se on mulla niin kuin... No ilman, kun se käy sinulta niin luontevasti. Niin, se on ihan sama. Sama kuin joku muu ihminen tuli sisälle, niin bum, se oli poissa. Niin kuin ennen tehneeltä. Joo. Joo, näin se on. Ja sitten se rehellisyys on siinä hyvin tärkeä. Se on niin tärkeä, että se on rehellinen. Ja minut on kasvatettu just rehelliseksi. Tietysti minäkin olen joutunut heittämään valkoisia valheita ystäväpiirissä. Ja joskus mitä ne ei saa haavoittaa. Siltä minulla on paljon ystäviä. Mun äiti oli myöskin hyvin iloinen ulospäin oleva henkilö. Hän oli paljon ystäviä ja hän oli kiinnostunut teatterista ja kirjallisuudesta. Ja hän puhui kieliä venäjää, ruotsia, saksaa, ranskaa ja suomea. Vielä yksi 6 kieltä. Ranska, tyska, engelska, ryska, finska, svenska, 6 kieltä. Niiltä hän pystyy kääntämään ne siis kirjeestä suoraan niin ruotsiksi. Se kertoo minulle, mitä tässä kirjoittaa. Hänen kotikielensä, äidinkieli oli ruotsi? Oli ruotsi, joo. Kuinka sinä? Sulla on ruotsi on sinun äidinkieli? Ruotsi on minun äidinkieli. Minun äitini on Rea. Se on varmaan minun äidinkieli. Niin. Mutta minä olen tämä vanhereiden kieli on huono mulla. Mä en osaa kirjoittaa sitä ja hyvin huonosti lukea.
Englantia mä puhun, mutta en osaa kirjoittaa eikä lukea hyvin. Mä olen aika yksikielinen, mutta mulla on suuri kiinnostus oppia suomen kieltä. Niin kun mä tykkään olla suomenkielisen ihmisen kanssa juuri sen, että mä opin. Mun lapsuushan meni niin, että näitä tarinoita hän kerrotti myöskin suomeksi minulle. Siis vanhareiden vuonna niin meillä oli suomen kielellä nämä, ja joskus niillä oli sitten kovia keskustelu näistä sanoista suomen kielellä, ja etsittiin sanakirjoja välilläkin, vaikka ei saanut, meillähän ei ole mitään kirjoja, ei saa kirjoittaa koskaan, vaan se täytyy olla muistissa. Se on hyvin tärkeää. Se oli jopa kielletty kirjoittaa, että ei saa kirjoittaa. Mä vaan sanon, että kun mä oon joskus kirjoittanut jotain, niin mä en ole koskaan siis pannut sanaakaan, mikä liittyy. Se kuuluu myöskin tähän rehellisyyteen. Ei saanut koskaan kirjoittaa mitään, että joku paperi löytyisi. Vaan se oli se poissa. Siis he puhuvat normaalisti ruotsia. Joo. Mutta kertovat sitten suomeksi milloin? Vanhareiden vuonna. Vain, ainoastaan. Vaan, joo. Mutta muuten aina vain ruotsia. Vanhareiden vuosi oli, se oli niin kuin meille semmoisen suomalaishenkinen vuosi. Kun Asreiden vuosi oli, jouluaattona tietysti oli tämä joulukuusi ja joulupukki, niin täti oli aina joulupukkina. Ja hän esiintyi koko tämä rooli olla joulupukki. Ja sitten meillä oli myöskin kivenhakkaja Holst, mikä oli joulupukki lapsuudessa. Ja silloin kerrottiin siis pukin tarinoita ja tontuista. Mehän ollaan kaikki tonttuja. Meidän tarinoiden mukaan me ollaan kaikki tonttuja. Sama kuin Hanuman on siis kaikki Aasiassa ovat apinoita tarinoissa, niin me ollaan kaikki tonttuja. Ja tonttujen tarinat ja sitten on pukin tarinat. Ja pukin tarinat on sama kuin Väinämöisen tarinat. Eli tämä Viinömö on kertonut isän tarinat ja siitä tuli Väinämöinen. Ja siitä lähtee sitten tarinat eteenpäin. No, miten se suomalaisuus sitten tuli esille Vaanereiden vuonna? Muuta kuin, että tarinat kerrottiin suomeksi. Silloin, niin meillähän ei ole ollut mitään kieli. Meitähän on kaksi kieltä ja me ollaan kaksikielisiä ihmisiä, mutta meidän siis ruotsin kieli on parempi kuin suomen kieli. Se nyt oli, mun tädillä oli jotain erikoistarinoita välillä, mikä oli siis liittyy Suomen maastoon ja mentiin läpi tällaisia paikkakuntia ja jokia ja tällaista, mikä oli suomen kielellä. Muuten vaanarit ja asrit on ihan samaa ihmisryhmää, vaan että sisämaassa asuvat vaanarit ja rannikolla asuvat asrit. Meillä on kaksi kieltä, rannikkokieli ja sisämaan kieli. Me otettiin se ihan selvänä normaalisena tällaisena. Ja että se, että ruotsalaisista me ei olla pidetty meidän perheessä. Me ollaan oltu hyvin suomalaisia. Siis näin ei oikein olla suvatsu niitä ruotsalaisia. Me tiedetään, että he tekivät Uppsalaa, mikä on täyttä valhetta meidän perheessä. Ja heidän tarinat, kun liittyy siihen Uppsalaan ja heidän. Ja sen tähden niin ruotsalaisia. Sen sijaan mun äiti oli paljon enemmän tanskalaisia. Aina sanoin, että tanskalaiset olivat paljon rehellisempiä tässä asiassa kuin ruotsalaiset. Ja niin, suomalaisia me ollaan, eikä ruotsalaisia eikä venäläisiä. Me ollaan siis suomalaisia. Meidän perhe on ollut suomalainen perhe. From Finland. Finland. Lisäkysymyksiä. Meillä ei ole vain aikaa sillä tavalla, että haluaisitko jatkaa sitten joskus, kun tulet takaisin? Joo. Ei, tietysti mä nyt kelailen sitä Viaporin ja 1700-lukuja Chapman ja ensi talvella. Mutta tietysti kun mä voin nyt puhua ja puhumisellahan oikeastaan tulee mieleen, mutta mulla on hyvin vaikea nyt. Mä voisin kertoa paljon tarinoita, mutta sitten mä tulen itse epävarmaksi. Kun mä haluan kertoa sen just niin kuin se on, eikä muuttaa sen mihinkään. Ja sen tähden se runko täytyy olla se oikea. Ja
Ja kun minulle on annettu just nyt tänä vuonna vapaus yleensä kertoa tämän, ajattelin, pystyn aikaisemmin tietysti aina liittyy tähän asiaan paljon asioita ja teki mulle hyvin elämä iloiseksi. Mutta nyt mä voin puhua sen. Ja jos tämä kiinnostaa vanhoja tarinoita, mikä nyt on Pukin perheen tarinat. Eli sun täytyy ottaa nämä Pukin perheen tarinoita. Ihan sellaisena. Tämä on yhden perheen tarina, eikä sillä ole tekemistä kenenkään muun ihmisen kanssa. Vaan tämä on Pukin tarina ja tämä on saaga. Ja nämä saagat on ne, mitkä on aikoina tehty tehdäkseen hyviä ihmisiä. Tässä ei ole mitään negatiivisia saagoja ollenkaan. Ne on kaikki hyviä. Ei löydy mitään sotajuttuja. Ei mitään tällaisia. Ne on kaikki. En tiedä, niitä on varmaan ollut, mutta ne ei ole kulkeutunut eteenpäin. Ne on vaan tällaisia jonkinlaisia saagan faktoja ja niihin liittyvät sitten tarinat, mikä niin kuin pienellä detaljeilla täydentää sen saagan faktan. Onko suvussa ollut sellaisia tarinoita, joissa olisi kerrottu, että joku olisi kertonut niitä ulkopuolisille ja kuinka sitten on käynyt? Ei. Pukin tarinat ei ole mennyt ulos. Ruusujen perheen tarinat on mennyt ulos, mutta ei Pukin. Mitä ne on nämä Ruusujen perheen tarinat? No ne on nyt muun muassa Mooses ja Jeesus ja muita tällaisia ihmisiä. Mitkä ovat siis Ruusujen perheiden tarinat? Niillä on ollut hyvin lähellä. Meidän perheessä on sanottu aina, että Pukin tarinat ei ole koskaan mennyt ulos. Ne on aina pidetty perheen sisällä. Sentään niillä olikin perhe, kun muilla ei ollut. Mikä se perhe on? Miten laaja se on? Ketkä kuuluu perheeseen? Tänään ei kuulu ketään, mutta perheäiti oli viimeinen, kun kuoli perheestä. Hän oli viimeinen Pukki. Vanhempi. Varhemmin, siis aikaisemmin. No, aikaisemmin se on ollut varmaan hyvin laaja. En tiedä, siis Boksista se on siirtynyt 1841 Strömsöseen, tämä Carl Gustav Bock Ström. Ja hän on sitten siirtänyt niitä hänen siis kahdelle lapselle, Victoria Victoria. Hänellä oli monta lasta, hän oli 3 kertaa naimisissa. Että hän rajoitti senkin noin. Ja teki ensimmäisen kerran naiselle. Tämä on kyllä, tämä sanotaan, että sä annat renkaan eteenpäin. Sitä sanotaan näin sun pojalle. Annat renkaan sun pojalle. Ja kun sen renkaan ymmärtää, niin sit sen kelaa sen renkaan. Siinä on hyvin. Sä voit laittaa sanoja myöskin renkaiseen. I-ringen. Ior-i-ringen. Du-i-ringen. Vi-i-ringen. Mutta minun entinen tyttöystävä, Claire von Frenkelli-ringen, Kelli-ringen, ei mene, siis se on konstruoitu myöhemmin. Eli sen voi ajatuksessa kontrolloida, mikä on vanha, ei tepsi aina, mutta sen voi aina leikkiä sen, kun on i-ringen, ja jos se menee ilman, niin se on vanha sana. Mutta jos se on väärin konstruoitu, niin se sana kesken kaiken. Kokeile itse joku ilta, kun sä ajattelet on vanhoja sanoja. Jos ne menee i-ringen, se täytyy olla se sana i-ääni ja ringen. Ja kun sä jatkat sanan siitä, niin jos se menee, niin se on vanha. Mutta se ei aina ole vanha, sehän on myöhemmin voitu myöskin konstruoida sanan, mikä on myöskin menee siihen ringeniin. Siinä ei saa ottaa 100-prosenttiseksi, mutta sen voi aina kokeilla, kun tietää sen. Tämä on ollut meillä perheessä sellainen i-ringen ajatus. Sä huomaat sen, että sä voit pyörittää sen i-ringen. Niillä oli erilaiset systeemit, millä ne rakensi näitä sanoja ja ääniä. Mutta onko se nyt niin, että sitten siis näiden äänien ja sanojen kautta, ne on niinku se oleellisin niissä tarinoissa ja niiden kautta kaikki kerrotaan? Joo. On. On. Se on äänien sisällä. Ja ne on rakentaneet äänien sisälle semmoista raa, ruussa, ro, kriissar. Elikkä se on vähän kuin runo. Runo oli ryn kaarar. Juuri ryynor. Runoilija, runoilija.
siitä se tulee. Tällaisia on paljon, siis miten ne ovat rakentaneet ne sanat aikoinaan. Silloin tuhansia vuosia sitten. Siitä tulee runeskrift, riimu, kirjoitus. Ja niillä on hyvin paljon tällaisia, niin kun ne on siis ajateltu siis kirjaineiden sisälle, ne tarinat. Ja se on ne runkojutut, näin. Miten moneen kieleen se on sitten mennyt? Ruotsi, suomi ja englanti. Nämä kolme? Hmm. Voi tunnistaa niitä tänään hyvin. Kyllä, voi myöskin Aasiassa tunnistaa vanereiden kieli äänien perusteella, mutta ne on hyvin sekavia, siis kokonaisia. Mutta on samoja sanoja vielä edelleenkin. Vantaalainen piippurassi on rassi siellä ja hyvin paljon tällaisia pikkusanoja voi löytää. Mutta mä en ole tutkinut sitä kieltä, mä en ole tutkinut mitään kieltä. Mä oon vain tutkinut Viaponin seitsemän saaret. Et mulla on tää edessä, jos mä haluan tällä vanhalla saagalla saada niin kuin vertailua, että miten paljon tämä pukkien tarina nyt on sitten pitävä. Mä en ole ottanut sitä sillä tavalla, vaan tämä on niiden tarut. Ja tämä on vaan pukkien tarut. En ole lukenut tästä mistään kirjasta, eikä se vaan, kun mä luen kyllä jonkun kirjan, mikä on jotain, niin mä voin kyllä ajatella, että jaha, että mama sanoi nyt eri tavalla, mutta tämä on nyt tämän kirjailijan mielipide. Enkä koskaan ole väitellyt missään kavereiden, että minä nyt en usko tuohon noin ja perustaisin sen, että en usko tähän uuden uskoon. Vaan mä aina menen, annan sen mennessä, että se on hyvin mahdollista, se on niin. Sillä tavalla mä tuun aina hyvin toimeen ihmisen kanssa, en koskaan halua olla oikeassa. Enkä koskaan halua olla paras, vaan minun mielestä se on hyvä olla hyvä. Mä haluan aina olla niin kuin parempi kyllä seuraavan vuoden ohjelmassa, mutta en halua olla paras. Mä luulen, että tämä, että me ollaan aina vain parhaita nykyisin, paras koulussa ja paras urheilussa ja kaikessa, me ollaan paras. Niin se ei ole hyvä, vaan se on parempi, jos me ollaan vain hyviä sitä, mitä me tehdään. Ja sitä linjaa mä olen elämässäni myöskin, että on parempi, että mä olen hyvä, enkä halua ollenkaan millään olla paras. Nyt vuosi vaihtuu muutaman kuukauden kuluttua. Voitko sinä jatkaa kertomista sitten ensi vuonna? Voin. No problem. Älä ole sulle. Tykkäsit siis, että tämä oli niin mielenkiintoinen, että sä halusit kuunnella ensi vuonna vähän lisää. Sinähän olet ammattimainen ihminen ja käyt haastattelmassa ihmisiä vanhoja tarinoita. Ja nyt sä oot jo valmis tulemaan ensi vuonna kuuntelemaan lisää. Joo, tehdään. Ja ihan, jos haluat, että ne olis mukava ne Viaporin jutut myös. Mä olen mielellinen Viaporin jutut. Nämä on ollut sellaiset, siis niitähän mä aina voin antaa Viaporin jutut, ja mun äiti teki suuren työn Viaporin kanssa. Hän kaikki näitä kirjeitä, mikä ne lähetti valokopioina ruotsalaiset näistä heidän arkistoista, hän ne lähetettiin aina, mä aina pyysin sitten tämä rouva Siedensvans, kun mä sanon, kun tuli, että jos niillä on kirjeitä, niin mä sanoin ennen, että niitä täytyy aina antaa jollekin arkistolle tai museovirastolle. Mm. Mutta ei, kun piti olla sukukokous, ja ne ei uskalla antaa niitä kirjeitä. Mä sanoin, että nyt tehdään yksi sopimus. Minä lupaan, että jos te teette näitä valokopioita, minä en koskaan elämässäni sano mitään negatiivista, mitä teidän kirjeessä on löytynyt. Ja ne meni Hakolahden tie 2A4 mun äidille. Ja hän kirjoitti puhtaaksi ne kaikki. Ja sitten me luettiin ja keskusteltiin. Ja me saatiin noin 7, nyt ei ole viime vuosina ollut, mutta noin 10 000 kirjettä, mikä on lähetetty Viaporista 1700-luvulla Ruotsiin, siis Göteborgin, Tukholman, Malmössä ja niin edespäin. Ja näin ne tuli takaisin, ja sen jälkeen meitä on poltettu kirjeet sen, että me ollaan rehellisiä, niillä on kuitenkin se alkuperäinen kirje kotona. Mutta me saatiin vaan tieto. Ja tällä tiedolla, kun mulla on näistä kirjeistä, mä otan 20 kiloa kirjaa mukaan Intiaan. Ja siellä mä luen näitä kirjoja, ja kun mä törmään johonkin asiaan, mikä mä tiedän ennestään, niin mä kirjoitan ulos sen. Ja sijoitan sitten sen teksti, mikä on suoraan kirjailijalta, eri pinoihin. Mulla on Chapman, Tyynberg, Johan Gustav Ehrensvärd, mulla on linnoituskaupunki, käsityöläiskaupunki, linnoituspuolustuskannalta, iso viha, pikku viha, ne on kaikki erikseen näin. Ja sitten niistä mä niin kun pystyn, kun mä oon saanut kaikki tiedot yhteen, niin mä pystyn sitten kelaamaan niitä siellä venematkalla, kun mä menen ulos kalastajien kanssa.
Ja silloin mulle tulee nämä ajatusorkut, mikä niin kuin näin se on. Chapman ei voinut olla siellä silloin, kun yksi tieto on, että hän oli täällä ja toinen on, että hän oli Tukholmassa. Ja sitten mä niin kuin yhdistän ja saan selvää, että hän ei voinut olla siellä. Ja mä oon ainoa ne ei. Kaikki mun tutkimuksen mä sanon ei, ei, ei koko ajan. Ja sit vasta kun mulla on 3 kunnon tietoa, niin mä uskallan sen sanoa. Ja silloinkin pikkasen viidon reserva suun. Sitten kun sitä, mulla on niin kuin pää täynnä pieniä laatikoita. Kun yksi tieto tulee, mä panen sen sinne. Sitten tulee joskus toista, jossain vaan yksi toinen, niin mä liitän sen siihen samaan. Ja sitten tulee vielä 3. Ja silloin muodostuu niistä 3 tiedosta 1 kuva, minkä mä sitten voin liittää ja kertoa. Siis silloin se rupeaa olemaan varmaa. Sitten kun näitä laatikkoja täyttyy erilaisilla tiedolla samasta aiheesta, niin mä voin kuvata sen diapolissa ja kertoa, miten oli linnoituskaupunki rakennettu ja kaikki tämmöisiä juttuja. Ne tulee. Tällä tavalla mä itse olen analysoinut oman pääni, millä tavalla mä oon kerännyt näitä tietoja diapolista. Ja se on varmaan vähän sama metodi, mikä on niin kuin ollut näissä vanhoissa pukin tarinoissa. Eli ne on ne päätiedot, mikä säilyy siellä. Ja tällä tavalla ne pystyy säilyttämään. Ja varsinkin kun niitä ei koskaan voi kirjoittaa, niin niitä täytyy pitää päässä. Mutta jos kirjoittaa, niin silloin voi hyvin myöskin unohtaa sen. Mitä ne paikkansa kyllä? Näin varmaan on. Jep. Joo. Ja puhelin ei soinu kertaakaan. Ei. Täysin uskomaton. Sammutetaanko me korea? Sammutetaan.